Tervetuloa Finmetkoon. Ammattilehti tarjoaa tästä konealan päänäyttelystä niin 3 päivältä 3 lähetystä. Ja nyt ollaan torstai-aamus ja tämä 20 kerran järjestetty näyttely niin on lähtenyt mahtavasti käyntiin. Että väkeä tulee ihan niin kuin meren mutaa ja porukkaa hyvillä fiiliksillä. Niin mitäs Taneli me Metkosta tarjota? Täällähän on hyvin esillä totta kai metsäala, kuljetusala ja maanrakennuspuoli, niin otetaan sopiva sekoitus joka päivälle kaikkeen. Eli tosiaan torstailta, perjantailta, lauantailta, niin joka päivältä vedetään pitkä lähetys ja tarjotaan täältä tunnelmat ja uutuudet ja kaikki. Että on sitten käynyt Metkosta ja jäänyt väliin, niin nämä lähetykset muuten kannattaa katsoa. Kyllä, lähden mukaan. Ja Metko-lähetykset aloitetaan tietenkin täältä John Deeren osastolta, koska John Deere on esitellyt tänä keväänä koko metsäkonealaa mullistavan uutuuden, eli uuden H-sarjan. Niin Mika, teillä on todellakin uutta nyt Metkossa. Kyllä, nyt puhutaan uudesta standardista ja ollaan tänne tuotu iso H-sarja, käytännössä käsittää isot harvesterit ja tässä olevat 20-10H ja 20-50H. Ja sitten siellä on perässä tulossa myöhemmin tietenkin nykyinen G-sarja muuttuu H-hon pikkuhiljaa. Joo, pikkuhiljaa tulee muuttumaan sitten. Ja vaikka siinä on tosiaan niin kuin näin turistille kun katsoo, niin siinä on muuttunut ensimmäisenä toi G-kirja ja H-ksi, niin siinä on tapahtunut paljon muutakin kuin akkosleikkiä. Kyllä siinä on aika paljon tullut lisää, että ollaan keskitetty tuottavuuden lisäämiseen ja tietysti pienemmällä polttoainekulutuksella ja myöskin kuljettajan mukavuuteen olla kiinnitetty paljon huomiota. Eli tosiaan niin metsäkonemaailma mullistuu taas Deerenkin osalta. Kyllä, kyllä. Ja tässähän niin näissä harvestereissakin, niin kuin ajokoneissakin, ollaan tuotu runkolukko mukana. Ja harvesterissa löytyy sitten aktiivinen runkolukko ja parannettu näkyväisyyttä ja lisätty kuormaimeen lisää voimaa. Ja siellä on käännetty voimansiirto, käännetty moottoripaketti käytännössä, mikä hiljentää entisestä konetta. Eli paljon uutta tullut tosiaan siellä ja tosiaan Metkossa nämä on suurelle yleisölle nyt ekaa kertaa esillä Suomessa, mutta te tuossa kesän aikana kumminkin pyörititte näitä jo jonkin verran kotimaassa työnäytöksessä. No joo, oikeastaan sieltä lanseeraamistapahtumasta huhtikuulta. Huhtikuun lopusta lähdettiin kiertämään sitten tällä 2070H Suomeen. Vedettiin koko Suomi ympäri ja sitten näitä koneitahan lähti sitten pikkuhiljaa tuonne Euroopan messuille ja osa näistäkin koneista on kiertänyt jo tuota Euroopassa messuille, eri messuille ja tullut takaisin sitten tänne Metkoon. Ja Metko on saatu tässä muutama tunti sitten käyntiin ja kyllä huomaa, että uutuudet kiinnostaa. Toki Deeren kaikki mallit edelleen, että teillä on täällä niin kuin voi sanoa, että tupa täynnä. Kyllä, tietysti keli on hieno, sää suosii ja on ihan suorastaan hellettä. Ja porukka on lähtenyt todella hyvin liikenteeseen. Kuinka sitten konekaupassa Suomessa, niin onko siellä ollut hellettä? On, siis täytyy sanoa, että konekauppa on käynyt tasaisen vahvasti kyllä. Että kyllä tuota, Suomi on vetänyt kyllä hyvin kauppaan. Ja Joensuun tehtaalla, missä näähän on Made in Finland, kaikki John Deeren koneet, niin maailman isoin metsäkonetehdas tuottaa sieltä uutta konetta joka päivä. Niin onko sielläkin linjoilla täysvauhti päällä nyt lomien jälkeen? No kyllä joo. Kyllä pyritään puskemaan täyttä vauhtia, että saadaan asiakkaalle koneita ajoissa. Eli kaikki hyvin, aurinko paistaa ja vihreät koneet jyllää. Joo, kyllä. Kaikki hyvin ja aurinko paistaa ja kaikki näyttää vihreältä. Ja me otetaan tuosta Niko varmaan kiinni, niin käydään juttelemaan vähän enemmän vielä näistä H-sarjan teknologisista hienouksista. Ja sitten teillä on palveluteltta tuolla, mistä löytyy niin todella tärkeitä juttuja urakointiin. Niin me käydään tutustumaan niihin, niin ei muuta kuin puskakaa kauppaan. Näin tehdään. Kiitos. Ja Solopuron Nikolla olikin tuolla esitykset käynnissä yleisölle, niin täällä on Turusen Mikko, niin säkin tiedät aika paljon H-sarjasta. Joo, kyllä. H-sarja on ihan uutta Deereltä. Meillä on 4 uutta konemallia. Aloitetaan harvestereista. Siellä on 1270H, 1470H ja sitten tässä meidän ihan vieressä 2010H ja 2050H, eli 2 isoa uutta kuormatraktoria. H-sarja, kun siinä on uusi kirja, niin se on tehty sitten muutenkin ihan uusiksi. G-sarjaan verrattuna iso H-harvesteri, niin siellä on moottorit käännetty eri päin, siellä on kuskille paljon vähemmän melua ohjaamossa, puhaltimet on ihan takana, rungot, kaikki ratkaisut on uudet, ja rungosta puheen ollen, siellä on runkolukko. Runkolukko kaikissa H-sarjan konemalleissa, hydraulinen, sylintereillä aktiivisesti ohjataan sitä harvesterissa, eli pääsee sitten ajamaan mukavasti
erilaisten esteiden yli ja vakaus säilyy tuonne sivulle nosturi- ja harvesteripään vietynä, niin se vakaus säilyy tosi hyvänä. Ohjaamo on uusi, siellä on uudet äänieristysmateriaalit, erilaiset sisustusratkaisut G-sarjaan verrattuna, näkyväisyys nosturille, nosturia on kavennettu, nosturissa on enemmän voimaa, eli tällaista käytännön työntekoon lisääntynyttä voimavaraa 10% joka suuntaan lisää. Harvesteripäistä löytyy samat valikoimat kuin aiemmin. Siellä on H424, H425, iso uusi kaksirullainen H216 harvesteripää. Näitä H-sarjan harvestereita nyt tammikuussa aletaan toimittaa Joensuun tehtaalta ja sitten isot kuormatraktorit, niin niitä vähän myöhemmin. Myynti ei ole vielä alkanut niissä. H-sarja on täysin uutta, uudenlainen muotoilu tosiaankin. Polttoainetaloutta on parannettu. Ja luonnollisesti tuottavuutta tämän tason kamppeissa niin täytyy löytyä enempi. Eli todella paljon on tapahtunut niin ihan tuollaisia isoja fyysisiä muutoksia, että rauta on eri paikoissa ja eri muodossa, että niin siinä on tapahtunut tosi paljon ja näähän edelleen tietenkin suunnitellaan ja rakennetaan Tampere-Joensuu-akselilla, mutta sitten tämä viimeisen stailialuukin, niin eikö se ole BMW Design Works teille pyyhkässyt? Joo, BMW Design Worksin kanssa ollaan tehty metsäkonepuolella ja muutenkin DR:ssä yhteistyötä jo jonkun aikaa ja näissä on nyt sitten erittäin tunnistettava muotokieli. Jo periaatteessa G-sarjan pienissä kuormatraktoreissa oli vähän jo samantyyppistä, niin näissä on nyt sitten jatkettu tätä linjaa ja H-sarjan kyllä tunnistaa harvestereista ja kuormatraktoreista erityisen hyvin. Ja sitten kun mennään tuonne koneen kabiiniin ja sielunelämään, niin tuolla digitaalisuudessa ja automatiikassa siellä on tapahtunut aivan todella isoja mullistuksia, mitkä ei ulospäin näy. Joo, ne ei näy ja sen huomaa tosiaan vasta kuskin paikalta tuosta ja sitten huomaa myös tuolta toimistolta ja tien päältä käsin, eli kaikki tämä niinku diagnostiikka ja tuotannon hallinta, tuotannon seuranta, esisuunnittelu, niin siellä on aivan huikeita edistyksiä. Ja tietysti täytyy muistaa, että koko koneen ohjausjärjestelmä H-sarjassa on uusi. Siellä on Timbermatic H-sarjan järjestelmä visuaalisesti, käyttölogiikaltaan aivan uutta tyyliä. Ja sitten niin kuin täällä Metkossakin vahvasti on tietenkin uudet koneet ja näyttävästi esillä, mutta teillä on iso teltta, missä lukee palvelut, niin näiden koneiden ympärille koko se infra, miten urakoittajat, mettäyhtiöt, muut jäsenet siinä toimii, niin siellä on valtavasti työkaluja sinne. Totta, joo, eli just siihen esisuunnitteluun, ihan tuotannon aikaiseen ja sitten jälkipyykkiin niin sanotusti, niin siellä on tosi paljon ratkaisuja. Kaikki koneethan toimitetaan tehtaalta niin, että niissä on tiedonsiirtovalmius ja kysymys on vaan siitä, että otetaan se käyttöön ja aletaan hyödyntää. Niitä voi aloittaa hyödyntää matalalla kynnyksellä tai sitten ottaa koko setin heti käyttöön. Tämä oli mielenkiintoista todella kuulla ja me käydään tuoteena palvelutelta juttelemaan vähän noista muista ratkaisuista, niin ei mitään muuta kuin kiitos esittelystä ja mukavia kauppapäiviä. Joo, kiitoksia. Ja ihan noiden oikeiden koneiden lisäksi, niin nykymaailmassa tarvitaan tietenkin simulaattoreita, niin Jussi, John Deerella on ihan maailmanluokan edistynyttä simulointitekniikkaa, niin mihin näitä käytetään, kun yleensähän näitä oli pelihalleista ennäköisiä vehkeitä? No totta kai näitä käytetään siihen, että saadaan taitavia kuljettajia ympäri maailman, eli niitä käyttää koulut, niitä käyttää yrittäjät, niitä käyttää meidän jälleenmyyjät. Eli se on, opetetaan, miten meidän metsäkoneita kuljetetaan. Ja tällainen ympäristö tässä, mihin siinä just kaveri istui, niin se on ihan autenttinen teidän sen hetken malliston kanssa. Joo, tämä on H-sarjan simulaattori tässä, eli käyttöliittymä on kuin H-sarjassa ja joikkarit ja napit ja kaikki kytkimet on samalla tavalla kuin on meidän H-koneessa. Ja tosiaan näillä pääsee sitten opettelemaan ihan oikeasti ne koneen käytöt, tekniikat, mitä siellä on. Ja kuinka sitten oppilaitospuoli, missä tulevia tekijöitä koulutetaan, niin mikä on simulaattoreiden rooli siellä tänä päivänä? No, meillähän on olemassa Timberskis 4, jossa on paljon harjoituksia, joita voit käyttää sitten harjoitteluun, että ihan nollasta voit lähteä liikkeelle ja harjoitukset vaikenee mitä pidemmälle pääset. Ja meillä on kahdella simulaattoria. Täällä on tuommoinen tietokone pöytämalli ja sitten on tuommoinen kokonainen full simulaattori. Onko käynyt koskaan niin, että joku ei ole ikinä ajanut mettäkonetta, harjoitellut tällä viikolla ja ajanut loistavasti ihan luonnossa? No kyllä näin voisi sanoa, että meillä on kahteenkin viikkoon pietty kurssia ja se on mennyt todella nappiin sen jälkeen, että on päästy 70% siitä nopeudesta, mitä ammattikuski tekee. Mutta se on todella intensiivinen kurssi. Eli tosiaan, jos näkee jossain tällä John Deeren simulaattoreita, niin ne ei ole niitä pelihallikoneita, mutta
nämä on vielä paljon makeampia. Kyllä, näin voisi sanoa. Hyvä, kiitos Jussi. Kiitos. Ja nyt käydään vielä juttelemaan digitaalisuudesta ja järjestelmistä ja muusta. Niin Teemu, mitä kaikkea teillä löytyy täältä niin kuin bittimaailmasta uutta? No, karttoihin, mitä nyt jatkuvasti kehitetään ja on vakiintunut kuljettajien suurimmaksi osaksi päivittäiseen käyttöön, niin on tullut taas pari uutta karttatasoa, kulkukelpoisuutta kosteeseen vuoden aikaa ja kuivempaan vuoden aikaa. Ja sitten managerin puolelle standport-rekisteröintiä, mistä saadaan lukuja konekohtaisesti, kuljettajakohtaisesti ja leimikokohtaisesti. Myöskin ajokonepuolelle. Ja tuolla kun John Deeren ajokone kerää puita, niin onko se ihan oikeasti niin, että siellä esimerkiksi ajokonekuski, niin se näkee ihan kaikki puut, mitä sinne on motokaatanut? Joo. Silloin kun hakku on tehty IPC3 ominaisuus motolla, niin näkyy ihan tommosina runkoina kartalla. Mitä sitten kun sataa lunta metri? No, ei se silloinkaan hyvää ajaa lumen alta, mutta vähän helpottaa. Kun ne näkyy tiedä, ihan näkyy realistisena, 6 metrin tukki ja 3 metrin kuitu näkyy realistisesti siinä. Niin. Ja eikö nämä tällaiset järjestelmät tuo koko siihen logistiikkaan ihan puuautoihin ja siitä tehtaalle niin aika paljon viisasta dataa? Kyllä, se tilanne pysyy reaaliaikaisena ja mikä nyt tärkeintä, niin on saatu vähennettyä sitä kuljettajan tarvetta, että kuljettaja klikkailee siellä koneessa. Että kuljettajan ei tarvitse pitää muuta kuin tavaralajit yllä täällä ohjelmassa, niin sitten kaikki muu tulkinta tapahtuu automaattisesti kuormaan ja varastolla. Mutta edelleen, niin kuin sanot sanan kuljettaja, niin vaikka nämä kehittyy, niin maailmanluokan kuskeja tarvitaan. Kyllä. Ei, puu ei vielä kulje automaattisesti. Ja se on hyvä niin. Niin. Hyvä. Kiitos Teemu. Kiitos. Kuultu uusista koneista ja teknologioista, niin pitäähän sitä puhua raudanlujan konemyyjän kanssa. Mustosen Jussi, morjens. Morjens. Sä et ole ekaa kertaa Metkossa. No en todellakaan. Mä en edes muista, kuinka monta kertaa mä täällä on ollut, mutta siis mä oon nyt ollut kohta 30 vuotta tässä hommassa ja en muista, että olisin ollut koskaan täältä pois. Ja 2 vuoden päästä taas. No varmaan, kyllä. Mitäs konekaupas, uuden koneen kauppa tällä hetkellä, niin millä mielillä mennään? No ihan hyvillä mielillä. Meillä on semmoinen harvinaisen hyvä tilanne, että meillä on isossa motossa nyt 2 mallia myytävänä, eli meiltä saa G-mallia nopealla toimituksella vähän tuohon joulukuulle ja sitten tietysti uusi H-malli. Niitä myyään ja sitten ensi kevään toimituksessa. Eli teidän koko kova rykmentti näkyy siellä pikkuhiljaa koko organisaatio, niin siellä on myyjillä vauhti päällä. Kyllä, joo, kyllä. Mun mielestä nyt kun Suomen metsäteollisuus menee lujaa, niin menee tietysti konemyyjilläkin lujaa. Että kyllä nyt on ihan semmoinen hyvä tekemisen meininki. Ja Haralla Antilla menee aina kovaa. Antilla menee aina kovaa. Hei, ja sitten sulla on, kun myydään uusia koneita, niin sieltähän tulee onneksi oikein hyviä vaihtokoneita. Niin mä kuulin huhua, että teillä on ohittamattomia tarjouksia koneista ja koroista. Joo, nyt on. Tällä kertaa ei ole rahan hintakaan liian kova. Eli nyt vaan jos vaihtokoneista on kysymys, niin oman merkin, eli Sonderen vaihtokoneille, ajo sekä harvestereille, niin rahoitustarjouksia löytyy. Riippuen vähän maksuajasta, niin 2,29 taitaa olla matalin korko ja 3 vuotta ja sitten siitä vähän lisää 4 vuotta. Eli tuo pitkään vellonut korkokeskustelu, niin se voidaan niin kuin isossa kuvassa melkein voi sanoa unohtaa. No kyllä, tämä nyt vähän taas helppoa. Ei ehkä ihan ole palattu sinne, mistä lähdettiin, mutta sinne päin. Kuinka sitten siellä pyörii käytettyjä hyviä ruudulla, niin onko vaihdokkia mitä myydä? On vaihdokkia vielä mitä myyä ja lisää tulee. Joo. Uusia menee koko ajan ulos, niin lisää rullaa käytetään. Eli kauppa rullaa niin kuin Turun torilla? No, suurin piirtein näin. Hyvä. Kiitos Jussi. Kiitos. Koneet on maailman huippua, niin Mikko, huoltopalveluita, jälkimarkkinapalveluita, niitä tarvitaan. Ne on vähintään yhtä tärkeitä yrittäjälle. Niin mitäs teillä on DRL sillä puolella sellaista mielenkiintoista? No nyt on tosiaan hyvä hetki ottaa nämä jälkimarkkinahuoltopalvelut puheeksi. Eli hyvin pitkään on ollut lähes vakiona meidän asiakkaille John Deere Timberger -huoltosopimus. Nyt ollaan lanseerattu uusi John Deere Protect -huoltosopimus tuoteperhe. Tosiaan kyseessä on ihan vastaavan tyylinen tuote kuin vanha tuttu Timberger, mutta nyt on entisestään kehitetty, tuotu lisää sisältöjä. Tärkeimpinä mainintoina sanotaan H-sarjan koneisiin on tarjolla nyt Protectissa 1000 tunnin huoltoväli. Ja sitten tietysti myös G-sarjan koneisiin on lisäsisältöjä sopimuksiin, eli varaosaohjelmia, tarvikesopimuksia, hyvin asiakasräätälöityjä kokonaisuuksia. Tavallaan mitä se asiakas toiminnassaan tukea ja tavaraa sen koneen ympärille tarvii, niin Protectissa
kaikki hoitaa. Se rupeaa olemaan se 1000 tunti melkoinen huoltoväli öljylle. Mutta öljy pelaa ja moottori pelaa näillä määrillä. Öljyt pelaa, moottori pelaa. Se on hyvin pitkään testattu, eli todella pitkän testauksen ja kehityksen tulosta, että jopa 1000 tunnin huoltoväliin päässään nyt uusissa H-koneissa. Se on tietysti toivottavaa, että koneilla ajettaisiin 8000 tuntia vuodessa, mitä on tuntia, mutta onko 2000-3000 keskitunnit, niin se on 1-2-3 öljyvaihtoa vaan enää vuodessa. Kyllä, juurikin näin. Ja se on siis laskennallisesti niin tämä 1000 tunnin huoltoväli, että jos koneen käyttöikä on 12 000 tuntia, se on 12 työpäivää enemmän sille koneelle, sille käyttöjälle. Tuottavaa työpäivää, 12 kappaletta. Ja puhutaan 4-5 vuoden aikajaksosta, kyllä, niin kyllä. Vaan 12 kertaa ollaan huollossa, perushuolloissa. Joo, kyllä. Nämä oli oikeasti hyviä uutisia. Niin kone pysyy siis tikis ja huoltopalvelut pelaa. Juuri näin. Ja käyttöaste pysyy maksimissa. No niin, hei, ja vielä erittäin tärkeää asiaa. Tosiaan lanseerattiin vuosi sitten markkinoiden paras jälkimarkkinabonusjärjestelmä. Ja nyt siitä oikein iloisena muistutuksena ja Metko-aiheena meillä on tosi hyviä tarjouksia jälkimarkkinatuotteista, varusteista, on teloja, pyöräketjuja, uutuuskahmareita, harvesteripäätarvikkeita, öljyjä ynnä muuta. Ja kaikki messutarjoukset on kerryttää bonusta. Eli nyt on niinku todella hyvä hetki tulla kaupoille. Ja messutarjoukset voimassa tästä päivästä ensi viikon perjantai. Kiitos Mikko. Kiitos. Ja Finmetko on tosiaan järjestetty vuodessa 1987. Nyt on 20 kertaa ja koneyrittäjät on ollut alusta asti tietenkin tapahtuma isäntänä. Niin Simo, millä mielellä tässä katsellaan tämän vuoden alkavaa tapahtumaa? No, totta kai positiivisella mielellä, kun näyttää, että kaikkien näiden tässä viimeisten vuosien tapahtumien jälkeen niin meillä on tulossa oikein hyvä näyttely. Ja Metkoahan järjestettiin noin haastava koronavuodekin, että siinä tehtiin lujasti töitä ja onnistuttiin silloinkin tarjoon tapahtuma. Kyllä, joo, se oli kyllä niin kuin, meille avautui hyvä ikkuna silloin koronavuonna. Siinä ei ollut kuin muutaman viikon ikkuna, jolloin jos se olisi ajankohta ollut hiukankin erilainen, niin se olisi mennyt mönkään, mutta meillä oli myös tuuria siinä. Metko on mennyt aina hyvin. Pääsääntöisesti joo. Kyllä. Kuinka sitten ihan teidän jäsenistö, koneyrittäjät, maanrakennus, metsäkone, energiapuoli, niin minkämoisilla fiiliksillä siellä mennään täällä Metkossa ja sitten tulevalle syksylle? No nyt näyttää siltä, että sanoisiko metsään perustuva bisnes, niin siellä on aika hyvä kysyntä. Siellä on ollut hyvä kysyntä ja edelleen se näyttäisi jatkuva. Maanrakennuspuolella noin kuin bisnesmielessä, niin tietysti rakennusala kun on aika alamaissa, niin kyllähän se heijastuu myös koneyrityksen bisnekseen, että siellä on näkymät hiukan heikommat, mutta kun me ollaan kysytty joka vuosi syksyllä yrittäjien fiiliksiä ja motivaatiota yrittämiseen, niin sen perusteella voisi sanoa, että siellä on aika vahva motivaatio ja uskotaan niin kuin siihen yritystoiminnan tulevaisuuteen. Enemmistö on tätä mieltä. Eli tosiaan, vaikka eletään melko haasteellista maailmantilannetta näillä konealuilla, niin voi sanoa, että tilanteeseen nähden asiat on oikein hyvin. No oikein hyvin voi olla voimakkaasti sanottu, mutta että ollaan kuitenkin positiivisella mielellä. Mutta oikein hyvääkin voi parantaa. No, kyllä, joo, se voi olla erinomaista. Mutta tämä on tosiaan niin hieno kuulla, että siellä ollaan uskoon tulevaan tietysti vahva ja 2 vuoden päästä sitten Metkossa, niin edelleen show jatkuu. No näinhän se on ajatus ainakin. Hyvä, kiitos Simo. No niin, ei mitään, kiitos. Metkossa tulee vastaan tasaisesti puunajon kovia ammattilaisia, Lähivaaran Kari ja Tukiaisen Timo. Te olette lähtenyt Savonmaalta tänne oikein Keski-Suomeen. Lähdettiin parantamaan molimoa tänne päin Suomeen. Tuotte niinku sivistystä samalla varmaan? No, yritetään ainakin hyvässä mittakaavassa. Kukas Timo, niin puunajo, niin te olette myös tämän Keski-Suomen reissun lisäksi, niin te olette ollut Saksassa aika kauan reissussa. Joo, Saksassa tulee kohta 4 vuotta täyteen ja nyt on vähän markkina siellä pikkusen hiljaisempi, että mietitään mitä homma tässä tehdään. Mutta uskotaan tulevaisuuteen vahvasti, että hommat jatkuu hyvänä. Ja Suomessa tietenkin jatkuu puuna jo edelleen. Suomessa on ollut kyllä hyvä pöhinä nytten päällä. Ja näyttää siinä mielessä hyvältä. Töitä on pystytty tarjoamaan kuljettajille ja itsellemme myös. Ja sitten Lähivaaralla tosiaan puunajohistoria, niin kuin Tukiaisellakin, niin vähintään riittävä. Niin millä mielin, Kari, teillä on kalusto, voi sanoa valtavasti, niin millä mielellä lähdetään kohti joulua? No, otetaan joulupukkia.
ja vähän enemmän töitä vielä lisää, mutta kyllähän töitä on hyvästi ollut tähän asti. Ja näin odotetaan jatkuvankin. Ja ei se puu Suomesta lopu meidän ajamalla ainakaan. Ei se, se vielä riittää. Kasvaa lisää. Teollisuus jossain muodossa tulee tarvii aina sitä. Kyllä, me tarvii sitä. Ja kyllähän sitä Savossa liikutetaan ihan reilusti. Ja koko Suomessa. Ja koko Suomessa. Ja sitten, se vaan näin on, että kaikkia tarvittaa. Ja sitten Timo, niin puunajo on kova juttu sulla, mutta hirven mettössys ja hirvikoirat. Mä oon päässyt todistamaan sun hirvikoirien työskentelyyn, niin ne on sitten kovia kavereita. Ne on ihan hyviä, vaikka ikinä ei pitäisi omia kamppeita kehuakaan, mutta niin odotellaan innolla syksyä ja reenattu on koiria kovasti. Ja posiolla syksyllä sitten varmaan Jannen kanssa jatketaan keskusteluja ja reenataan koirat kuntoon ennen sitä, että ei tule palautetta metsästyskavereilta, että ei näillä tee yhtä mitään. Niin, no siellä on kovat tuomarit odottaa sitten ja siellä on veljekset Hokkasten isännöimä, niin legendaarinen Posion jahti Yläposiolla, niin siellä katsotaan taas kuinka niin koirat haukkuu ja hirvi kulkee. Juuri näin sitä odotetaan. Te lähdette, Kari, tästä vielä sitten kuljetusalan kokousta pitämään. Kyllä, käydään tuosta vanhasta myllystä hakemassa vähän ruokat jaksetaan ja sitten mennään Himokselle mökkiin pitämään hallituksen kokous. Juuri. Se päivä päättyy siihen. Sitten katsotaan tulevaisuutta avarin mielin. Kyllä, sitä samaa. Hyvä, kiitos ja hyvää syksyä. Kiitos samaa. Ja tietenkin pitää puhua sisusta, koska sisu on nyt ollut viime aikoina kovasti esillä vahvan tekemisen merkeissä. Tuomas, mitäs te olette tänne? Metko on nyt lähtenyt sitten perinteisillä eväillä. Me on lähdetty metkoon perinteisillä eväillä. Tähän auto nyt on nähty alustana jo ennemminkin, että sit on hetken aikaa rakennettu. Eiköhän se kohta lähde mettään. Siinä on tommonen 8x6 ylijokimetsäenergian hakkuriauto. Mitäs, mulla on sitä hirveästi sanottavaa. Tosiaan 3 vetävää akselia ja se mikä ei vedä, niin senhän saa sisussa tietenkin ylös. Tässähän on hakkuriauto, tää on niin sanotusti veljesparihan näitä on olemassa. Että tää on nyt sitten toinen niistä, mutta mites tämmöstä ollut kovasti esillä, että sisulla on tehtaalla kiire siellä ja vihreitä autoa valmistuu vauhdilla, mutta kuis sitten tätä niin sanottua kirkkaan väristä autopuolta, niin miten niitä sitten saa? Tätä normaalia autokantaa, meillähän on todella hyvä tilauskanta niissäkin. Meillä on niin kuin Korhosen Timo sanoi, että sisulla on kaikkien aikojen tilauskanta, että ei ole tällaista ollut koskaan. Ja sehän tarkoittaa sitten sitä, että jonoa vähän on, mutta mutta tilauksia otetaan kuitenkin vastaan. Otetaan niitä vastaan ja kyllähän niin kuin tuotannon tavoite on, että ruvetaan tekemään yhtä Polaria viikossa noiden GTP:n rinnalla. Että, joo. Että toivottavasti se menee sillä ja saadaan putki sitä jono lyhenemään. Ja GTP, kun sanoin, niin täällä on tosiaan yksi kappale niitäkin esillä teillä. Tätäkin hyvinkin nyt kuuma puheenaihe joka puolella niin löytyy tätä osastolta, mitä voi tulla sitten katsomaan. Joo, tämä on tosiaan ollut nyt otsikoissa. Näitä myytiin hyvä nippu tuonne länsinaapuriin ja on niitä tähän kotimaahankin myyty. Teillä on tämmöinen niin sanottu metrokamon väritys tässä nyt sitten haettu tähän vihreän väri ohella. Kyllä. Mutta joo, sehän on perustuu ihan samalla lailla kuin Polarikki, että Mercedeksen voimalinja ja sitten suomalaista työtä siihen kylkeen paljon ja sitten siitä syntyy tämmöinen panssaroitu kuorma-auto. Ja tää kun on tässä niin sanotusti perinteisellä siviilikilvillä, niin onko tässä mahdollista, jos tästä nyt kaveri tulee ja haluaa tämmöisen tilata, niin saako tämmöisen nyt sitten siviilikäyttöön? Kyllä tämä saa siviilikäyttöönkin, että se antaa omia vapauksiaan, kun se on panssaroitu kuorma-auto. Niin voi sellaisenkin sitten tilata. Kyllä. Se jää sitten asiakkaan ja teidän väliseksi keskusteluksi, koska ja mitä se maksaa. Kyllä, se on juuri näin. Kyllä. Ja sitten teillä on täällä sorakasettipeli koko pötkö paikalla. Joo, se on meidän asiakkaan tommonen aika lailla edustaa sitä, mitä me kumminkin pääosin tehdään. Se on nyt 2+2 akselijärjestyksellä, mutta 4-akselinen veturi ja siihen sitten 5-akselinen kasetti perään. Ja isoimmalla koneella ja jäykimmällä rungolla ja kovimmalla kipillä. Ja niinhän se yleensä aina meiltä tulee. Miten sisulla te olette pitkään käyttänyt Mercedeksen voimalinjaa ja muut ja mökkejä näissä, niin joko näihin rupeaa sitten tulemaan peilittömiä kamerajärjestelmiä ja muita näitä? No periaatteessa saataisihan niitä, mutta kun
meidän asiakkaiden kysyntä on enemmän ollut, että eihän teille tule. Niin just joo. Niin ei meillä ole ollut sitä sitten ajettu siihen suuntaan, mutta esimerkiksi nyt kun GSR tulee, niin tilaohjaamat tulee mediaohjaamolla. Joo. Elikkä rupeaa tulemaan mittaristot näyttöinä ynnä muuta. Että kyllä niin kuin koko aika mennään siinä kehityksessä eteenpäin, mutta tietenkin kuunnellaan tarkasti asiakaskuntaa, että mitä sieltä toivotaan. Joo, mutta se ei ole mitenkään niin kuin possu, että jos joku sellaisen haluaa, niin se on niin kuin tehtävissä. No periaatteessa juu. Joo. Että ei ole nyt sitten sitä edistetty yhtään, mutta on mahdollista. Mitäs muuta sitten sisun tekniikkapuolella? Onko siellä tulossa mitään päivityksiä nyt tai tiedossa mitään tämmöistä? Kyllähän, mistä haluat kertoa? No ei, kyllähän monenlaisissa projekteissa ollaan mukana, mutta niistä ehkä lisää myöhemmin. Että kyllähän tämä tietenkin tämä vihreät arvot ynnä muut, niin ne pitää kaikilla olla mukana. Ja se on justiin tärkeä mainita meilläkin, että panssariautot on Euro 3. Meidän on tehtävä siinäkin mielessä siviiliautoja, että me pysytään siinä päästölaite ynnä muissa kuvioissa mukana. Että. Niin, se on varmaan sama koskee sitten tätä puolta, että ei tosiaan jää takamatkalle tekniikan kehittymisessä. Ei, ja kun eletään kumminkin tällaista NS-murroskautta, että valmistajat kokeilee eri vaihtoehtoja ynnä muuta, niin nyt pitää olla niin sanotusti korvat höröllä. Ja Sisuko tekee käytännössä kaikki autot asiakasräätälöity erityisautoja, niin tuo GSR-asetus on tietysti tuonut sitten näitä tutkia ja muita haasteita tähän, ja varmaan siinä vähän tekniikan kanssa yhteensovittaminen erilaisia. Siinä on vielä jo yhtäkään GSR-autoa, ei ole vielä torvesta tullut pihalle, että mutta tulee sitten, kun saadaan vaan valmiiksi. Kyllä, juuri näin. Kohta tiedetään, mitä se oikeasti tarkoittaa. Eli siinä oli oikeastaan sitten sisuauton kattaus täältä Metkon puolelta, ja tehän te täällä joka päivä paikalla, ja autoja saa tulla tilaamaan. Sulla oli tuolla oikein myyntitilatkin siellä. Joo, kyllä kauppaa tehdään, ja koitetaan löytää kysymyksiin vastauksia. Että tervetuloa vierailemaan osastolla. Ja vanhaan tyyliin paperisen nilkkarin saa täytettyä vielä. Kyllä ihan varmasti. Ei jää meillä ei kauppasopimuksen teko jää internetistä kiinni. Hyvä. Me lähdetään ihailemaan Ylijokien hienoa sisua nyt vihdoin, kun se on saatu tuohon käyttökuntoon. Joo, aivan oikein. Kiitos. Moi. Sisulta siirrettiin sujuvasti tähän NS-kaudun toiselle puolelle tänne taviosastoon. Täällä on Skrodeuksen Jarkko. Morjesta. Te olette lähteneet tänne oikein isolla showlla liikenteeseen. No ei tämä nyt sen isompi show ole, kun tämä on tämmöistä meidän vaatimatonta pienellä porukalla tehtiin, mutta kun tehdään, niin tehdään tyylikkästi. Niin, sen voi tehdä niinkin. Niin. Mites teillä on, mainitsinkin, niin Tavi tuo tehdään vetokytkin, ja mitäs meillä on siellä puolella nyt sitten kerrottavaa? Tässä on esillä yksi kappaletta. Tässä on esillä yksi kappale itse asiassa tämä on meidän uusi Dolly-kita, joka on keskiakselikärrykäyttöön ja Dollin vetoon. Tai sanotaanko näin Suomessa enemmän, että Dollin vetoon, mutta tätä pystyy käyttämään keskiakselikäytössä ihan täysin. Ja se tulee olemaan aika kova tekijä sitten tuolla myöskin vientimarkkinoilla. Että Keski-Euroopassa, kun veillään pikku vasikoita ja tuommoisia, niin Suomessa niitä toistaiseksi on vähän vähemmän. Mutta kuitenkin vientituote, kun on kyseessä, niin kyllä ne on hyvä olla täällä esillä. Niin. On, ja ne Suomessa kun asiakkaiden kanssa näitä käytellään ja testaillaan, ja ne kestää nämä olosuhteet, niin ne kestää sitten muuallakin maailmassa. Että tämä on niinku oikeastaan meidän edelliseen kitaversioon, niin tämä on sitten semmoinen niinku stronger-versio, että tässä on uudistettu kaikki tästä kidasta lähtien tänne taaksepäin, niin kaikki on uutta. Et siinä on kitakarat on paksummat ja kaikki valuosat ja kumiosat ja kaikki, niin kaikki on täysin uutta ja semmoista yhteensopivaa tavallaan osa toisensa perään. Niin, tässä on otettu varmaan huomioon, että meidän massoille tehty, mutta Keski-Eurooppa on sitten ainakin siellä vähintään riittävä. No siellä on, ja nyt niin kuin voi sanoa silleen, että tämä on niin kuin 90 tonnin kokonaismassoille joo, mutta se, että sen pystyy niin kuin huoletta laittaa tuonne niin kuin vientimarkkinaan, eikä tarvitse pelätä, että kestääkö vai eikö kestä. Niin, kyllä. Joo. Onko sulla sitten täällä puuautopuolen kampetta sitten, vai ne on tuolla autossa? Ne on tuolla autossa, ja meillä on tuolla autossa sisällä on sitten, mutta periaatteessa se, että nehän on niin kuin myös puuautopuolen ja perinteisen peräkärryn vetoon niin tuttua ja taattua laatua, että
että meillä on tässä nyt sitten esillä vaan sitten meidän kauttahan tulee kaikki vetopalkit ja sivulevyt ja alleajosuojat ja tuota, kaikki on niin kuin sertifioituja ja tota, kattaa kaikki vaatimukset. Niin, siitä kun puhutaan näistä sivulevyistä ja vetopalkeista, niin vaikka se näyttää levyltä, niin se on aika tekninen tuote. Eli siellä on varmaan tuotekehitystä ja materiaalivahvuuslaskentaa tehty aika paljon. Että on, joo, ja, on joo, ja se, että niin kuin ylipäätänsä että saa markkinoille, että se on niin kuin, tavallaan, niin kuin, että sä saat Euroopan markkinoille tuota, niin, tuotteen myyntiin, niin sitä ei vaan pysty niin kuin tekemään tuosta levystä, että poraan pari reikää ja näin, että ne on vaativat testit, mitä tehdään. Onko niin, että joku rauta esimerkiksi välttämättä sovikaan tämmöiseen vetokykimeen kiinnitysrautoihin, että tulee jotain murtumia vai? Just näin. Niin. Ja kaikki testit ja kaikki kun tehdään, niin se on erikoisterästä, erikoislujaa terästä se, ja ne on tota, aina testien jälkeen, niin kaikki kuvataan niin kuin niinku röntgenillä tavallaan kaikki murtumat ja tämmöiset, mutta se on sitä hyväksymisprosessia osa ja tota, meillä on kaikki tota, siltä osin kunnossa. Jossain vaiheessa ollut käsitys, että nämä erikoisluojat, teräkset ja superteräkset, mitä tässä nyt markkinoilla on, niin että ne sopisi kaikkeen, mutta tosiaan kun sanot, niin röntgenillä kuvataan, niin onko niin, että sopiiko ne tämmöiseen käyttöön ihan kaikki? No, kaikki ei sovi, että niin. Siellä voi olla semmoisia niin kuin kokemuksesta meidän testien mukaan. Me on yliopiston, teknillisen yliopiston kanssa tehty tätä, niin kaikista kallein ja lujin erikoisteräs niin ei välttämättä kestäkään tämmöistä niin kuin jatkuvaa väsytystä. Että ei ole aina niin kuin sen tae, että sulla on uusin teräs, se ei välttämättä kestä tätä. Niin. Mutta sitten kun näitä ruvetaan autoihin asentamaan ja yhdistelmiä piirtämään, niin siinä kohtaa varmaan kannattaa ottaa sitten Tavin suuntaan yhteyksiä, niin saadaan oikeat tuotteet ja oikeat vahvuudet. Ilman muuta, ja meillä on, meidän valikoimasta löytyy aina kaikille automerkeille omanlaisilla reikäkuviolla olevat levyt, jotka käy suoraan, niin kuin kullakin on omat, niin käy suoraan, ja ne on tota, pintakäsittelystä lähtien kaikki on niin kuin viimeisen päälle hiottu, että ei pitäisi ruostuu eikä tota... Ja nyt kun sanoit ruostumisen tuossa, niin katso, että tämä teidän vetopalkkimallikin on hiukan muuttunut. Eikö sitä ollut ennen vähän niin kuin useammasta palasta tehty, että nyt on taiteltu on. Niin kuin yhdestä osasta, niin ei enää... On joo, että siinä on oikeastaan sitä niin kuin haettu sitä, kaikki hitsaukset ja ylimääräiset tommoset, niin on mahdollisia heikkoja kohtia, että tämä on sitten tehty nyt optimoiden hyviä teräksiä, niin että yhdestä palasesta niin. Pois lukien nuo tukilevyt ja niin, muut. Niin, mutta sitten päästään niin. Siitä korrosiosta niin. Kyllä, eroon kyllä. Siltä osin. Kyllä, koska ne on semmoisia, että niihin ei päästä ikinä oikein niin kuin hitsisaama sisään ja mahdollisia niin kuin korrosiopaikkoja. Mutta tosiaankin niin meidän nämä kaikki vetolaitteet niin kattaa 0-90 tonnia. Ei mitään kompromisseja siitä välistä, että tota, on semmoinen monikäyttöinen tuote. Ja tavarathan löytyy sitten ja tekninen tieto täältä teidän osastolta Metkosta ja sitten täältä saa tämmöisen kätevän esitteen matkaa, missä sitten vähän selitetty mitä tämä tavara on ja ei muuta kyllä. Kuin tänne paikan päälle kyllä. Kyselemään. Kyllä, juuri näin. Täällä on paras tieto. Juuri näin ja jos ei täällä, niin sitten puhelimitse ja sähköpostitse saa aina tota, meillä ollaan hyvin mielellään autetaan, mikä kysymys ikinä tuleekaan. Niin. Te olette kovia vientimarkkinamiehiä, niin mites vientimarkkina on Tavilla nyt tällä hetkellä? No vientimarkkina kehittyy koko ajan hyvin ja uusia tuotteita tehdään ja tota, se on positiiviset näkymät kaikin puolin. Ja varmaan kotimaan myynnissäkin, ainakin tuolla hyvin paljon kun näkee, niin sinistä näkyy tuolla autojen perässä. Kyllä me ollaan kotimaissakin ollaan niin kuin ihan selkeä markkinajohtaja ja se on niin kuin asiakasvalinta, että sitä ei ole ostettu sitä markkinaa, vaan se tulee se laadun ja toimivuuden kautta. No niin, siinä vaatimattoman loppu tähän meidän Tavin osalta, että markkinajohtajana on helppo hymyillä. Oh. Hyvä, kiitos sulle Jarkko. Kiitos. No. Ja Keslan osastolta Metkosta löytyi niin kuljetusalan niin vähintään kovaa ryhmää, niin Nurmen Esko. Perävaunualalla ja muualla kuljetuspuolella pitkä historia, niin kuinka Metko, millä mielillä kattelee? No ihan pitää niin kuin ihmetellä, miten paljon on sekä kalustoa että
asiakkaita tähän aikaan torstaina. Oletko sä Jykin osastolla yhtään käynyt muistelemassa kärryjen kehityksiä? En ole vielä ehtinyt sinne saakka. Säästätkö sä niin kuin parhaan viimeiseksi? Joo. Mitäs Markku, niin sulla on kanssa tietenkin tän alan kaupasta niin valtava kokemus. Niin... Täytyy tulla katsomaan, että mitä täällä tapahtuu tänä päivänä ja miltä näyttää. Ja sitten mukanaan tietenkin niin Simon Sisu. Kaikki tuntee Simon Sisumiehet ja koko kuljetusala, niin mitä sä oot touhunut? Mä oon isommin vähän puita ajellut. Sä oot ollut puun ajossa vielä? Joo, pitää se jotain aikaisen kuluksi. Uskaltaako kysyä, millä ajat? Älä kysy. ei jutella siitä? Ei jutella. Auto on semmonen, ei muistuta puuautako jäljistä. Hyvä, mutta silläkin pääsee? No vähän. Ei mitään, hei nauttikaa Metkosta. Kiitos. Ja Finmetko niin. On varmaan yksi mielenkiintoisin. Joo, kone löytyy mikä. Heti paalupaikalta niin. Tästä pääportilta, niin täällä on Ideasippi tuonut todella hieno Jentsi niin. Autohakkuri, niin Humalaisen Jukka on täällä asiakasmeren piirittämänä, mutta onko Jukka hetki aikaa jutella? Joo, kyllä on, terve vaan. Sulla on lähtenyt kauppa heti aamusta niin kuin tulille. Kyllähän se tarkoitus, eikö sitä varten täällä olla? Ja se on varmaan syy, miksi tänne on niin, tullut. Aika hyvään paikkaan, että Cobra on saanut talotettua. Tämähän on ensimmäinen kone, kun tullaan sisään. Joo, pääportilta ei oikein voi ohi kävellä huomaamatta. Mutta ei ole ihan syyttä tässä, että kyllä tämä on teknisesti varmaan yksi mielenkiintoisimpia metsälaitteita, mitä täällä on esillä. Joo, kyllä tämä on osoittanut, että on nyt pari kuukautta vasta käytetty muutamasta tuntia mittarissa, mutta kyllä se on osoittautunut yllättävän tehokkaaksi käytettävissä oleviin hevosvoimiin nähden. Että positiivinen yllätys. Ja sitten kokonaan tämä rakenne, niin tämä pistää turistillekin niinku huomiota, koska tämä on hyvin poikkeava. Niin katsotaan lyhyesti, mennään vähän läpi, niin minkä monen laite tämä on? Joo, eli tässä on 6x6 mannin alusta. Ja siitä on sitten mannin ohjaamo poistettu ja sen tilalle on laitettu Klaasin puimureista tuttu ohjaamo, joka on kääntyvä. Eli se työasennossa kääntyy tuonne syöttöpöydälle päin ja sieltä on silloin hyvä näkyvyys. Ja tämä ei ole nouseva malli, niitäkin on joskus aikoinaan tehty, mutta sitten Maureeri ilmoitti, että aikaa ei riitä tehdä. Että tämä on vaan kääntyvä. Toivottavasti ne nyt vähän sitä kääntäisi kiinni. Siinä hetki menee, nyt ne laittokin pumpun päälle, niin ne saa käännettyä sieltä, niin se lähtee kääntymään. Nyt siitä nähdään sen. Joo. Eli se taittuu nätisti sit suoraan tuonne haketuspöydän suuntaan. Joo, ja kyllä. Aika menee kumminkin nopeeta, niin kauas on aikaa. Me käytiin sun kanssa, päästiin Saksaan aikanaan Jentsin tehtaalle, kun ne silloin ekan kerran maailmalle lanseerasi tätä Cobraa, niin kauas tämä on kuulunut niin Jentsin valikoimaan tämä Cobra. Kyllä taitaa 6 vuotta olla jo niin aikaa siitä. Joo, ja nyt seuraava sukupolvihan on sitten tulossa, että kun tässä on nyt tämä Klaasin puimuriohjaamo, niin ensimmäinen prototyyppi on tehty ja nollasarja tehdään tänä vuonna ja ensi vuonna rupeaa tulee sitten semmosia hakkureita, missä on pelkästään hakkurikäyttöön tarkoitettu hytti. Ja tosiaan tämä on tietenkin yksi mahdollisuus Jentsin kattavasta valikoimasta, että sieltähän löytyy hakkurit aivan kaikkeen, autohakkurit, traktorihakkurit. Ja sitten he yksi asia, mikä meillä Suomessa tuppaa unohtuu, niin Jentsihän on synonyymi hakkurille, mutta Jentsi on myös murskainpuuhommissa. Kyllä, puumurskaimia tehdään taas vähän niin kuin kasvavassa määrin ja henkilökuntaa on palkattu lisää tekemään niitä. Ja nyt rupeaa olemaan tuon reilu 800 heppasen katepillarin moottorin myötä niin tehoakin niissä Jentsikin murskaimissa. Että on oikeasti vaihtoehto näille amerikkalaisille murskaimille. Kuinka sitten Jentsillä, niin bioenergia on kasvanut tietenkin Suomessa koko ajan ja Euroopassa myös, niin siellä on tehtaalla varmaan tilauksia ihan sopivasti. On, toimitusajat on valitettavan pitkiä edelleen. On ne pikkusen tullut pois siitä pahimmasta, että kun pahimmoilla oli siellä 3-14 kuukauden välistä, nyt on siinä 10-11 kuukauden hujakoilla saa sitten melkein mitä mallia tahansa. Mutta kyllä metsäenergia-alallakin tänä päivänä yritykset ja kyllä siellä ennakoidaan, että ne on haastavia, mutta ei se nyt mahdoton toimitusaikaa. Ei se mahdoton ole. Ja sitten kun se meidän kausi on kuitenkin tietynlainen, että talvi on se sesonki, niin nyt kun on hyvissä ajoin liikkeellä, niin saa sitten sille tulevalle
lämmityskaudelle oikeanlaiset koneet sieltä tehdään. Onko perheyhtiö Jentsi ilmoitellut yhtään tänä päivänä määriä, niin paljonko ne koneita yhteensä vuodessa tuottaa? Se on siinä 200 kappaleen hujakoilla. Liikevaihto menee siellä 80-90 miljoonan välissä ja henkilökuntaa on noin 280. Eli kasvukäyrä on ollut suunnilleen näin? On joo. On ollut pitkään nouseva ja välillä vähän jyrkemmin ja välillä vähän loivemmin, mutta kasvanut koko ajan. Ja sitten tosiaan tämä upea Kobra, niin tämä on Hakevuoren laivastoon tullut uusi hakkuri. Ja sitten Hakevuori taitaa olla yksi Euroopan isoimpia Jentsi-asiakkaita historian aikana. Kyllä on, että tämä taitaa olla 26. kone, jos en ihan väärin ulkoa muista sitä. Ja kaikki on Jukka Humalaisen myymiä. Kyllä. Joo. Ja eikö sitten Hakevuorelle tule toinen tällainen toinen Kobra tulee tänä tässä vuonna? Tota loka-marraskuun vaihteessa tulee seuraavaksi. Kuinka sitten, kun sä oot joka arkipäivä ja viikonloppu ja messut, niin metsäenergia-alan ammattilaisten kanssa tekemisissä, niin millä mielillä täältä Metkosta lähtee sun asiakkaat ja yhteistyökumppanit lämmityskaudelle? No kyllä tuleva lämmityskausi on kiireinen. Kaikki sanoo, että on todella kiireinen ja aina vaan epäillään, että miten ne tikut riittää. Kyllä ne viime talvenakin riitti, mutta kyllä aika pohjia raavittiin keväällä. Mutta riitti. Riitti kuitenkin. Ja nyt kun niin myyjä on päässyt kehuun tuotteen ihan aiheesta, niin käydään ottaa vielä Hakevuoren ammattikuskilta tuota kommentit. Hän on tällä päässyt kesän aikana vähän jo harjoittelemaan. Kyllä, niin paristaa tuntia. Ei muuta Jukka kun niin lämpöisiä hakkurikauppoja. Kiitos. Ja nyt päästiin tänne tosiaan Kobran ohjaamoon. Tämähän on niin kuin katsellis valtamerilaivan komentosillalta tätä metkotouhua. Kyllä, tämä näyttää ihmistä on kuin meren mutaa kokahtu, että porukka on lähtenyt hyvin liikkeelle kyllä. Kyllä, se on ihan hieno juttu. Ja sä oot Jari tällä päässyt tässä sitten niin kesän aikana jo vähän niin kuin lämmittelemään. Kyllä, puolitoista kuukautta nyt nakerrettu. Sulla on aikamoinen kokemus hakkurihommista, niin tämä on aivan uudenlainen konsepti. On Kobra, tämä. Niin. Kyllä, tämä on tykännyt. Onko niin kuin aina, että ennen oli kaikki paremmin ja vanha kone oli parempi, mutta onko tämä hyvä? Tämä on paljon parempi kuin entinen. On näitä hiljainen, näkyvyys on hyvä. Sitten ei tarvitse poistua ohjaamosta koko päivän, jos sattuu, ettei ole kiviä eikä muuta. Ja sitten tämä 593 on levellä rummulla, 1,40 m, hyvä syöttää havuja. Joo. Automatiikka hoitaa kyllä tehtävänsä, että kone ei tukehu ja tuotto on maksimi. Eikö taas sitten tuolla mettäkasolla, ja jos on terminaaliskin, niin aika nopea siirtyä? Kyllä, se on se yksi iso etu, että se on muutama 10 sekuntia, kun sä pystyt siirtämään. Ei tarvi roottorin pysähtymistä ottaa. Automatiikalla on vaan nappulasta yksi nappula ja siitä lähtee. Siellä lähtee silloin jalat nousee, rootta, syöttö pysähtyy ja sitten sen kun pistät vaihteen päälle, valitset suunnan kumpaan haluat lähteä ja se on ilmeisesti. Minkä monen maantiellä? Täältä ainakin näkee. Kyllä näkee. Onhan tämä vaatii totuttelua. Istuu ilmasta varmaan. Kyllä. Varmaan tämä 70 senttiä korkeammalla on kuin normi kuorma-auto. Ja sitten ohjauspaikka on pikkusen oikeassa, niin oikealla puolella niin vaatii sitäkin, että löytää oma paikkansa. Niin, se kulkee. Kuka sitten, kun hakkurimiehet katsoo tällaisia, jotka on sitten lasiohjaama autosta tai tällainen Jentsi Kobra-konsepti, mikä nousee ylös, niin sehän on ensimmäinen kommentti, että ei sieltä näe kasojen päälle, kun se on niin alhaalla, niin näkeekö täältä riittävästi? Onhan totta, jos se on 8 metrin korkeassa kasa, ei sen näe mistään, mutta se on. Ei ole ongelma ollut, enkä usko, että siitä tulee ongelmaa sen näkemisen. Sitä voi purkaa kasaa toista päin, että näkee sitten sitä. Ja Hakevuorella on kumminkin sitä hakkurikalustoa vähintään riittävästi, niin siellä vähän pystytte varmaan optimoimaan. Kyllä, sitä. Pahimmat paikat, kyllä. Niin pistetään se korkea hyppinen ja niin on vähän niin kuin joka homma oma työkalu. On, kyllä niitä löytyy repertuaaria siihen kyllä. Ja sitten tuutissa tulee tavaraa. Kyllä. Onko hyvä haketta? Kyllä se, että tämä on D1-roottori rumulla, niin siitä tulee hyvä tavara. Oliko kesällä, niin siinä oli kumminkin jonkin verran hommaa, nyt sitten vauhti kiihtyy. Kyllä, syyskuussa lähdetään sitten ihan täpöllä menee. Eli se lämmityskausi alkaa. Mutta täällähän voi sitten niin kuin hotellissa asuakin, tämä on niin hyvä. Kyllä, ei kotia ollenkaan koko kotiolo kautena, niin kyllä. Täällähän voi elää sitten koko niin kevääihin asti. Joo, vappuna kotiin. Ei mitään, nautiskele syksy Kobralla ja niin, ei muuta kuin haketta, tuutti. Kyllä, näin me teemme. Siitä se lähtee. Metsäenergia on vahvassa nosteessa ja täällä on tietenkin metsäenergia-alan ammattilaisia paikalla ympäri maata, niin miltä näyttää tuleva lämmityskausi Nakkilan kulmalla? No kyllä se näyttää kiireiseltä, että näyttäisi, että tavaralle on, hakkeelle on menekkiä, että
ihan odotellaan hyvillä mielin. Ja UK-metsätyö, niin tehän toimitte hyvin laajasti energiapuolella. No juu, tuossa Satakunnan alueella tehdään haketta. Sataenergia on semmoinen niin kuin päätyöllistäjä ja Ahlström on toinen iso työnantaja. Ja tehän teette sitä vähän niin kuin kannolta laitoksen ajatuksella. Joo, kyllä, näin juuri. Minkämoisella kalustolla tällä hetkellä niin lähdetään talve ottaa vastaan? Siinä on Deeden hakkuukoneita ja sitten on toi Showcenterin myymä Bruksin autohakkuri. Eli tosiaan sieltä ihan mettästä niin sitten pataa, niin kaikki hoituu. Kyllä. Mut metkos on lämmintä, aurinko paistaa. Näyttää. Niin myös energia-alalla tulee lämmin kausi. Kyllä, toivotaan näin. Hyvä, kyllä. Kiitos. Ja siellä missä tapahtuu on aina paikalla myös Maatori. Finmetko 2024 ja ollaan täällä ensimmäistä päivää torstaina. Ja Leinosen Jari, sä et ole ihan ekaa kertaa täällä pappia kyydissä niin sanotusti. No en ole metkossa ekaa kertaa. Tää on 19 kerta nyt, eli yhden kerran on jäänyt käymättä. Eli kertaalleen jäänyt väliin. Joo. Tässä on kuitenkin, kun tämä ihan joka vuosi järjestetään, niin muutama vuosikymmenkin mennyt. On siinä mennyt ja tämähän on kehittynyt ja muuttunut paljon, että ihan erilainen kuin silloin alkuun. Jos otetaan Maatorin näkökulmasta, niin minkälainen tapahtuma tämä on niin kuin myynnillisesti? No tämä on yllättävän hyvä myynnillisesti, että viime vuonna niin saatiin todella paljon tavaraa myyntiin ja myytyä. Et pääsääntöisesti oli metsäkoneita silloin ja nyt on tietysti meillä maatalous tullut mukaan, niin kyllä täällä tänä päivänäkin maatalouspuolen asiakkaita on käynyt jo paljon. Joo, metko tunnetaan tosiaan metsäkonepuolelta vahvasti, niin mikä on metsäkonepuolen tilanne tällä hetkellä? Nyt mennään syksyä kohti, niin minkälainen, mitenkä koneet liikkuu sillä puolella? No ei ole kauhean vilkasta, että tuommoisia pienempää energiapuukorjuuseen sopivaa kalustoa, niin sitä ehkä kysytään enemmän, että päätehakkuukoneita isoilla kourilla niin on vähän hankala saada menemään. Ja tietysti vienti ei ole, että Baltia oli jossain vaiheessa niin kuin hyvä paikka myydä, mutta nyt ei mene sinnekään. Tässä hetken aikaa seurasin, niin teillä on hyvä liikenne. Koko ajan tulee miehiä ovesta kyselemään koneita myyntiin tai ostettavaksi. Niin Aarin rahoitus on yksi varmaan aika tärkeä osa sitä, että teillä on myös tarjota rahoituspalveluita. Joo, kyllä se suurin osa tällä hetkellä menee rahoitukseen, että ihan 10 000 kamppeista lähtien, niin kyllä ne rahoitukseen menee. Jos mietitään näitä messuja yleisesti, te olette aika hyvin nyt kiertänyt. Muutama viikko sitten oltiin Povetraxossa ja nyt ollaan täällä, niin minkälaisena sä näet Maatorille nämä messut niin kuin näkyvyyden kannalta ja muuten? Kyllähän näkyvyyden kannalta messut aina hyviä on, että niin kuin suoranaisia kauppoja vähemmän silloin messuaikaan tehdään, että se on sitä kontaktointia ja tietysti tuodaan yritystä näkyville. Sitähän se on, mutta kyllä se tärkeä kaupankäynnille on, että me ei tänä kesänä oltu oikeastaan muualla kuin Powertruckissa ja täällä, että nämä on niin kuin semmoiset, joilla on merkitystä. Ja sulla tosiaan 19 metkoa takana, niin jonkin verran on varmaan tuttujakin tullut tänään vastaan. Joo, nämä on siinä mielessä mukavat, että hihastopetelijöitä on aika paljon. Nyt ollaan tosiaan torstaissa vielä 2 päivää jäljellä, niin ehdottomasti kannattaa suunnata teidän osastolle vähän tiedostelemaan tästä välitysmyynnistä ja rahoitusvaihtoehdosta. Kyllä joo, ja jos on ylimääräisiä koneita vaan, on se maatalouskoneita, lisälaitteita, metsäkoneita, kuorma-autoja, niin meiltä löytyy täältä kyllä sitten apua siihen. Ja rahoituspuolen kaverit sitten laskeskelee valmiiksi sitä, että jos niitä hankintoja on, niin minkä hintaista rahaa saa. Selvä, kiitoksia Jari, ja kaikille suunnaksi metko ja Maatorin osa. Joo, 150. Kiitos. Metkos on myös kovia maanrakennus- ja infra-alan porukoita ja Yliniemen Riku Tieluiskalta. Teillä oli omat bileet viime viikolla. No joo, kiitos Janne, kun pääsit kanssa paikan päälle. Meillä oli hyvät bileet perjantaina ja parani lauantaina. Että ihan mahtavat juhlat. Ja täällä oli ihan kiva sitten törmätä meidän seulonta- ja murskapuolen asiakkaasi. Eli tässä on Veljekset Kellolan ryhmää, jolle toimiteltiin itse asiassa tämän viikon alussa kunnostettu Metson GP300 tämmöinen ostotoimeksianto, eli Irlannista käytiin yksi kone tarkistamassa heille ja sitten Pajarokin hyvän huollon ja korjauksen jälkeen saatiin tällä viikolla tämmöinen startuppi tehtyä ja tässä tuoreita kuulumisia vaihdettu siitä. Minkämoiseen käyttöön teillä aite lähtee? Se lähtee ihan tarvekiven murskaukseen Oulun Vittakankaalle pääasiassa.
kuulkaas kiviainespuolella murskauksessa, niin siellä on niin kuin joka paikassa haastavia hetkiä tällä hetkellä. Haastavia hetkiä on, mutta kyllä nyt ihan niin kuin näyttäisi tämä syksy, että se on ihan niin kuin kohtuu valoisalta näyttäisi. Ja kellollahan on tuon infrapuolen lisäksi niin vahvasti myös metsässä. Joo, metsässähän on tuota niin, on saavorukasta koko ajan. Ja. Eli tosiaan molemmat tukijalat, niin kyllä siinä niin joku pitää aina. Joku, jomman kumman pitäisi aina pitää. Niin kuin. Jotta vaikka yhdellä jalalla hetki hypitään, mutta sitten taas on kaksi alla. Niin. Kuka Riku sitten, niin täällä muuten, niin teillä on tietenkin myynnin lisäksi tuon murskapuolen ja seulapuolen, niin omaa konekalustoa paljon, onko ehtinyt yhtään kauppiaiden kanssa jutella investoinneista? No, pikkusen ollaan tuossa aamupäivällä sivuttu asiaa vielä ja sanotaanko näin, että on negatiivisia ja positiivisia lausuntoja kuultu, että siitä voidaan vetää, että ollaan mediaanissa. Justiin, eli katsotaan, mitä sieltä sitten satoa tulee. Kyllä, tässä on kuitenkin alkusyksy vasta käsillä, että jouluna katsotaan sitten, mihin päästään. Hyvä, kiitos. Kiitos. Ja Finmetkos firmat puhuu, että ollaan kotikentällä täällä Suomessa, mutta niin Jere, Nextoil, niin te olette ihan oikeasti Jämsänkoskella kotikentällä. Tästä on kiveheitto tehdä öljytuotanto. Suunnilleen kiveä jaksaa heittää tänne. Ja keihäsmies ainakin heittää tuonne. Ainakin keihäsmies. Että kilometri suunnilleen matkaa tuotantolaitokselle. Siinä olisi pitkämäellä tekemistä, mutta lähellä on. Tuo niin Nextoil, tosiaan tämä teidän tuotantolaito, niin mitä tarkoittaa, mitä toimintaa? Eli me kerätään säiliöautoilla ympäri Suomen kierrätysöljyjä, käytettyjä kirkkaita jäteöljyjä ja jalostetaan niistä uusia öljyjä tuonne Jämsänkoskelle tuohon. Poistetaan kosteus, likapartikkelit sieltä öljystä ja sen jälkeen lisäaineistetaan, tehdään oikein viskositeetiöljyt ja saadaan tehtyä uusia teräketjuöljyjä, sahoja, erilaisia voiteluaineita. Ylipäätään metsäteollisuudelle tehdään suuri osa meidän tuotannosta. Nyt on ihan loistavaa, metsäteollisuudessa haetaan ympäristöarvoja ja muita, niin tämähän on mahtavaa, että löytyy voiteluainepuolelle kierrätettyä alkuperäisiä raaka-aineita, säästävää materiaalia. Kyllä. Ja tosiaan tuotanto tapahtuu tässä. Ja minkämoisia tuotteita sieltä löytyy tuosta jalostusketjusta sitten, sanotaanko loppukäyttäjille? Eli meillä on metsäkoneurakoitsijoille Promoto-tuoteperhe. Meillä löytyy siellä pari erilaista teräketjuöljyä. Löytyy XYZ-lisäaineistettu Promoto laatutietoisille koneyrittäjille. Sillä saadaan jopa 30% pienennettyä öljyn kulutusta. Ja sitten meillä löytyy perusteräketjuöljy, mikä on pikkusen edullisempi. Eli meillä on pari eri vaihtoehtoa siihen. Ja sitten meiltä löytyy myös nyt uudet vaatimukset täyttävä bioteräketjuöljy, 100% biohajoava. Justi, eli nyt kun on tullut vaatimuksia sille puolellekin, niin Nextoil pystyy vastaan kotimailla tuotteilla siihen. Kyllä. Ja sitten teillä on tosiaan tuotevalikoimaa, kun tästä lähtee katsomaan standia, niin löytyy vaikka mihin voitelupuolta, niin täällä on ihan sitten erilaisia rasvoja. On. Eli Promoto-tuoteperheeseen meillä kuuluu puumerkintävärit, löytyy teräketjuöljyn voiteluvaseliini, keskusvoiteluvaseliini. Nyt uutena on tulossa täysin biopohjainen vaseliini, mutta niissä pöntöissä on vasta niin kuin perusvaseliini ilman lisäaineita, eli se on vielä vähän kehityksessä se tuote, mutta tulossa. Kuinka laajasti, kun täällä on metsäkoneyrittäjät tietenkin pääteemana Metkossa, niin kuinka laajasti ne käyttää Nextoilin kotimaisia tuotteita? Teräketjuöljy on aika hyvin lähtenyt liikkeelle, sitä menee. Ja nyt kasvavissa määrin menee tämä teräketjuöljyvoiteluvaseliini. Joo. Metsäkoneyrittäjille, että se on saanut hyvinkin paljon positiivista palautetta. Tuossa on meillä yksi referenssi Taivalkoskelta, niin koneyrittäjä sahasi yli 10 000 mottia yhdellä laipalla, kun käytti meidän vaseliiniä. Ja silloinkin siihen laippaan tuli mekaaninen vika, se otti kiveen kiinni. Eli kunnon öljy siellä, niin säästää laippa ja ketjukuluissa varmasti. Ja sitten on Metsurin puolelle muualle, niin Metsuripuolelle löytyy erilaisia pienkonepensat, teräketjuöljyt, pienkoneöljyt. Ja sitten sahapuolelle löytyy kuljetinketjuöljyt. Me viedään sahoille viikoittain useampi 10 000 litraa öljyjä. Ja sinne löytyy sahaöljyä, tämmöinen emulsiopohjainen aine. Löytyy höyläöljy, puhistusaine sahoille emulsioaineen kanssa. Sitten meiltä löytyy biohydrauliikkaöljyä,
Ja sitten taas meillä on Valtoilin eli meidän emoyhtiön valikoiman kautta, niin löytyy AD Plus, tuulilasin pesunesteet, pesuaineet. Eli ihan täyden palvelusetti tuonne, niin kuinka sitten, mistä näitä saa ostaa, jos urakoittaja haluaa tilata, joka ei tuotteihin tutustunut, niin mistä näitä saa tilata? Eli Nextoilin nettisivuilta löytyy yhteystiedot, sieltä voi ottaa yhteyttä. Eli te myytte suoraan aika paljon? Me myydään koneyrittäjille suoraan. Justiin, joo. No se on helppoa kaupankäyntiä sitten yrittäjien kesken. Kyllä. Ja sitten X-Yxer, legendaarinen Amerikan tuote, niin tämä on Suomessa vuosikymmenten aikana vakuuttanut ja valikoima on varmasti kasvanut. Ja tämähän ei ole mikään ihmeaine, vaan tämä on ihan oikeaa hyötyä moottoria muihin haasteisiin. X-Yxer meillä on tosiaan laaja tuotevalikoima. On X-Yxer metallihoitoaine, mikä nykyään on tosi hyvin ihmisten tietoisuudessa. Ja sitten löytyy laaja spray-tuotevalikoima, polttoaineen lisäaineet, vaseliinit, ATL-öljyt, kaksitahtiöljyt. Hyvin laajasta laitaa eri tuotteita löytyy X-Yxerän tuoteperheestä. Ja X-Yxer-hyödyt me ollaan otettu käyttöön myös Nextoilin tuotteissa. Et suuri osa Nextoilin voitelutuotteista sisältää X-Yxerän. Joo, joo. Ja sitten tosiaan teillä on tämä X-Yxerän edustus vähän laajemmin. On, eli me ollaan edustajana Pohjoismaissa ja Baltiassa. Just, ja teillä oli ihan sitten tähän jenkkitavaralle ihan pakkaustoimintaakin. On, eli Virossa pakataan tuotteita ja sieltä lähetetään nämä X-Yxerän tuotteet Suomeen. Just. Eli tosiaan nyt niin voiteluainepuolelle oli tarve mikä tahansa metsäurakoinnissa ja teollisuuden, niin kotimaista Nextoilia ja sieltä tuotteita, niin kannattaa lähteä kokeilemaan. Kannattaa, ja nyt Metkossa kannattaa olla hereillä. Meillä on Promoto tuoteperheessä hyvät tuotealennukset tämän kuun loppuun. Ja X-Yxerässä on kanssa täällä messujen ajan niin kuin hyvät tuotepakettitarjoukset. Ja nyt meillä uutuutena tommonen Energy Treatment energiajuoma, minkä saa sitten kaupan päälle tekee ostoksia X-Yxer-tuotteista. Eli energiaa niin koneelle ja miehelle. Kyllä. Hyvä. Kiitos Jere. Kiitos. Pölläsen Pekka Adolflahdelta on tietenkin Metko, niin milläs materiaalien suurvirtojen käsittelijäyrityksen edustaja kattelee Finmetkoa? No ainahan se pitää katsoa, että mitä uutta markkinoilla on tarjolla. Ja että noin, niin ei nyt varsinaisesti mitään ehkä hankintalistallaan, mutta jos sopivia tulee, niin no, eihän sitä tiedä, että aamulla ollaan pyöräkuorma ja kauppaa jo kovasti tehty. Että, no niin, sen puoleen, että katsotaan metsäteollisuuden ulkopuoleltakin mahdollisuuksia myös. Ja Adolf Lahti on materiaalipuolen moniottelija, niin minkälaista toimintaa teillä on tänä päivänä metsäteollisuuden ympärillä? No raaka-aineen käsittelyä, lopputuotteen kuljettamista se on, asemilla lastaillaan, tehtailla käsitellään, uittoon nostetaan. Oikeastaan täällä on hyvinkin laaja repertuari, siinä puutakin ajetaan, muutama 100 000 kuutio tänä vuonna. Ja te olette satamisläsnä ja muualla, niin teillä on aika hyvät indikaattorit tähän taloustilanteeseen, niin millä mieli uskaltaa sitä katsella eteenpäin? No kyllä tilanne voisi olla parempikin. Että noin, niin ei, Suomen talous ei vaan valitettavasti tällä hetkellä mitään järjiruususalta näytä. Mutta teollisuus kumminkin siellä edelleen, niin pyörä pyörii jollain lailla ja parempaa kohti mennään, eikö? Pyörä pyörii jollain tavalla, mutta kyllä niin kuin mediassa on kirjoitettu, niin valitettavasti muutosneuvotteluja syksyä kohden käydään asiakastahoilla ja näin. Että noin, kyllä se meidänkin toimintaa näkyy totta kai. Mutta metsäteollisuus on varmaan siellä positiivisemmassa päässä. No kyllä tällä. Ei mitään lähde kiertelemään ja kyllä te jotain kalustoa tarvitte täältäkin hankkia. Näin toivotaan. Niin sopimuskynä matkaa. Hyvä, kiitoksia. Suomalainen metsäteknologiavalmistaja Kesla on tietenkin paraatipaikalla Metkossa. Täällä on Niemisen Pasi, tuore toimitusjohtaja portilla. Onnittelut uudesta pestistä. Kiitoksia. Sulla on ensimmäiset viikot takana Keslan ruorissa ja pääsit heti tällaiseen supertapahtumaan, niin mies on yhtä hymyä. Ehdottomasti, että tämä on upeaa, kun aloitus aikana on metkovuosi, niin hieno tavata täällä asiakkaita ja esitellä meidän tuotteita. Ja sä oot kokenut pitään esityksiä ja muita, ja nyt sulla on mahis esitellä, niin 30 sekuntia. Mitä on kotimainen Kesla tänä päivänä? Kotimainen Kesla on tänä päivänä nimenomaan kotimainen. 92% meidän tuotteiden jalostusarvosta jää Suomeen, mikä on huikea luku. Eli ostamalla Keslaa oikeasti tuetaan suomalaista hyvinvointia ja Kesla tekee laatutuotteita asiakkaiden tuottavaa käyttöä, että Keslalla on tuotelaatu kunnossa. Sä voisit vaaleihinkin lähteä, että niillä on aina tämä sekunti.
tapa TV-väittelyissä, kyllä. Mutta vaikka ollaan tietenkin täysin ja vahvasti suomalainen, niin Kesla on myös globaali toimija. Ehdottomasti yli 60% menee Keslalla vientiin tuotteita ja niitä menee ympäri maailmaa. Että meillä on tärkeitä markkinoita Pohjois-Amerikka, Keski-Eurooppa, Kaakkois-Aasia, Japani, että hyvin kansainvälistä toimintaa. Ja nyt tosiaan, kun sä oot pari viikkoa tässä jo ehtinyt syventyä asiaan, sulla on varmasti jo vahva näkemys, ja toki sulla on niin vahva tausta metsäpuolella, että uskaltaa ihan oikeasti kysyä, niin minkämoisin näkymin Kesla lähtee tästä kohti talveen? Uskoisin, että erittäin hyvin ja positiivisin näkymin, että viimeiset 3 kvartaalia on tilaukset jo hienoisesti kasvanut, ja me uskotaan, että pohja on jo saavutettu, ja siitä ollaan ylöspäin, ja toivotaan, että keskuspankkien johtajat tekee viisaita päätöksiä, ja korkotaso laskee, ja asiakkaat uskaltaa investoida. Ja kyllä sieltä hyviä uutisia tulee sieltäkin varmaan kohta. Ja teillä on täällä Metkossa sitten ihan täyskattaus kaikista teidän eri tuotekategorioista. Niin kiitos Pasi tästä, ja me lähdetään teidän spesialistien kanssa tutustumaan noihin tuotteisiin. Niin sä voisit kyllä tulla sivusta katselemaan, että opit ne siinä samalla. Kyllä, ilman muuta täytyy opetella. Ja täällä on paljon uutuuksia, niin teillä varatkaa tarpeeksi aikaa läpikäymiseen. Me lyödään kameraa riittävästi filmiä, niin kiitos. Kiitos. Kesla tarjoaa tosiaan kaiken teknologian puun käsittelyä kannolta tehtaalle, ja nyt saavutaan tänne harvesteripää osastolle, ja täällä on Taavanaisen Mika liimaamassa. Terve. Sä liimaat niin kuin messut on saatu käyntiin. Saat itse teosta kiinni. Nyt joo. Taitaa olla maailmanluokan uutuus, kun tarrat lyötiin kiivasta. No, siinä on aika uutta. Piti jättää tarjan liimaus vielä tähän, ettei paljastu suuret salaisuudet etukäteen. Mutta siinä se on Twin siinä X. SM, kyllä. Mitä on kirjainten takana? Twin X:n kirjainten takana on 2 kirvestä, niin kuin Niin se tulee siitä. Sanoo. Kyllä, meillä on se Pro X-juttu aikaisemmin, eli se takaterän akselille tuleva pieni katkaisusaksivarustus. Mutta nyt on mietitty vielä tätä energiapuukoura-asiaa vielä kertaalleen vähän uusiksi ja vielä pikkusen niin kuin vakavamielisemmältä pohjalta, että lähdettiin tekemään modulaariseen kouraan tuohon sahalaatikon tilalle tällainen saksikatkaisulaite, millä nyt mennään sitten noin 30 senttiin asti periaatteessa maksimi läpi, mutta toki puulajista vähän riippuu. Ja koura on kaikilta muilta osiltaan ihan normaali täysverinen harvennusharvesteri, ja tosiaan tuo sahalaatikko on vaihdettavissa saksikatkaisuun silleen, että se nyt on luokkaa muutaman tunnin työ, kun se vaihtotyö tehdään. Eli ihan tehtävissä tälleen, niin kun saattelee yrittäjän työtilanteen muutoksia ja muuta. Että me ainakin itse niin yrittäjätaustaisena ihmisenä näen tämän semmoisena yrittäjän koneinvestoinnin riskiä aika merkittävästi alentavana juttuna. Että ei tarvi lähteä nyt siihen energiapuubisnekseen semmoisella koneella, mikä on hyvin vaan tiukasti siihen suunnattu, vaan lähdetään tämmöisellä yleiskamppeella, mikä sitten vaan varustellaan markkinoiden parhaaksi energiapuukouraksi. Ja ominaisuuksien mukaan tehtiin sitten järeämpää puuta tai energiapuuta, niin Twin X ei ole mikään kompromissi. Että se on ilmeisen tehokas sekä molemmilla lajeilla. Joo, kyllä. Eli tosiaan tämä on niinku ihan maailmanluokan uutta nyt täällä. Ja siinä alustakoneena niin rotaattorin toimittama asiakkaalle uusi Hitachi, niin tämä on aika toimiva paketti, kun lähdetään tekemään sitten ihan sama kumpaa. Kyllä. Soveltuu niin kuin suomalaisessa maastossa toki enemmän pehmeille maille, mutta kyllä tietysti jos ajatellaan muokkauksia, kuitenkin tehdään kaikenlaisissa maastoissa. Että kyllä siellä taivinkoneella pystytään operoimaan myöskin kivisillä rinteillä maastoilla silloin, kun tuo alavaunu on oikealla tavalla varusteltu. Ja esimerkiksi tässä paketissa se on kyllä hyvin uskottava. Ja Kesla harvesteripääkaupassa ympäri maailman, niin eikö kaivinkone taida olla yleisin alustakoneratkaisu? Kyllä, näin on. Että se on niinku kotonaan kaivinkoneessa Keslan koura? Joo, meillä on todella paljon tuohon kaivinkoneeseen liittyvää niinku spesiaaliosaamista. Ja itse asiassa tässä koneessa on yksi juttu, mistä voisi myöskin mainita, niin meillä on tuotu markkinoille tuommoinen paineakkuratkaisu Kesla Power B, eli Power Boost, millä se nyt näkyy tuolla suojakopan alla nätisti paketoituna. Eli siellä on semmonen paineakkukitti, millä saadaan harvesterille menevää öljyvirtausta hetkellisesti noin tuplattua siitä, mitä koneen pumppujen tuotto on. Eli energiatehokkuutta. Eli antaa reippaasti boostia sahaukseen tai sitten syötön alkuun ja syöttöön silloin, kun sulla syötön painetaso nousee. Oksaryhmään tullessa esimerkiksi, niin sieltä saadaan vähän lisää löylyä siihen. Ja säästää varmaan polttoainetta. Säästää polttoainetta aika paljon, ja ennen kaikkea nostaa niin kuin tämmöisen koneen
tuottavuutta ihan merkittävästi, että lähden hyvin lähelle kyllä tämmöisen pyöräalustasen koneen tuotosta. Ja sitten jos lähdetään tonne, vaeltaan tonne, niin Kesla harvesteripää metsää, niin tässä on pienemmän pään laite. No tässä on itse asiassa tuohon 19 sen Twin Axiin kuuluva sahaperä. Niin okei. Okay. Eli tää menee samalle asiakkaalle, eli justiin. Hän työtilanteen mukaan sitten vaihtaa tämän niin sahaperän. Tämä on se vaihdettava osa tuohon nyt tuohon Twin Axiin, joo. Ja sitten tässä näkee toimittajan ammattitaidon, että heti tiesi mistä on kyse lähes. Mutta sitten nyt ollaan täällä tosiaan sitten, sanotaanko ison puun kourien keskellä, niin mitäs täällä olisi sellaista nostettavaa, mikä on uutta? No tässä on meidän niin kuin eniten myyty ja niin kuin maailmanlaajuisestikin se globaali suurin volyymi kokoluokka Kesla 26 RH. Ja tässä meillä on niin kuin sit suurimpana uutuutena, mitä meillä on tullut, niin tuo Hultisin Superkatta 150 saha. Joo. Mitä ei meillä aikaisemmin ole ollut tarjoamassa, mutta se on nyt tullut niin kuin kouramallistoon tästä mallista ylöspäin, eli 26, 27. Eli sieltä löytyy sitten, on alustakoneena, niin pyöräalustainen harvesteri tai sitten telakone, kaivinkone, niin no joo, varmaan löytyy aina oikea kampe. No joo, kyllähän niin kuin suurimmat tuo 30 RH, niin se menee aina sinne 30 tonnin kaivureihin, että skaala on laaja. Kuinka sitten, kun sulla on vankka kokemus tästä harvesteripääbisneksestä globaalisti, niin minkämoista markkinasykliä siellä on eletty ja miltä joulu näyttää? No jouluhan se, mutta sitähän odotellaan aina tietysti kovasti. Ja, että syökkä kinkkuu vaikka kalkkuna? Kyllä mä oon kinkkumiehiä vähän ehdottomasti. Markkinat, niin kun, tietyt markkina-alueet vetää aika tasaisesti. Siellä ei Euroopan kurimukset paljon näy, mutta tokihan niin kun Euroopassa on eletty vähän haasteellisia aikoja tässä. Mutta siinäkin meitä nyt jonkun verran auttaa se, että ollaan aika laajasti tuolla globaalisti markkinoilla. Että, ne on helpompi luetella ne maailmankolkat, missä ei jollain tavalla oltaisi mukana, kuin ne missä ollaan. Ja nyt tosiaan tässä kun Metko on starttailtu, niin täällä tehdään kauppaa, eikö te? Toivottavasti. Siitä vartenhan täällä ollaan. Kyllä. Hei kiitos Mika. Niin, nyt on puu kaanettu ja me mennään katsomaan tuonne puutavaralta puolelle, millä Kesla hoitaa ne sitten sitä tienvarressa tehtaalle. Jolloin niin me käydään arja moikkaa sitä eteenpäin. Hyvä, kiitos. Hyvä, kiitos. Aina kun näyttelys on esillä nosturin puomia näkyy, niin Porokan Jouni löytyy aina jostain sieltä välistä, niin millä mielillä Metkossa? No ihan mukavalla mielillä, kun ei ole omaa osastoa ja täällä on näköjään paljon vehkeitä ja keli on hyvää ja tosiaan jokaisessa Metkossa on tullut käytyä. Sitten just meinasin sanoakin, että ootko ikinä laskanut montako omaa osastoa, oot alan näyttelyihin historian aikana rakentanut? No niitä ainakin. Ei sattaa sovi. Tämäkin on ollut yli 30 vuotta, että me oltiin joka kerta. Nyt on toinen kerta ilman osastoa. Mitäs tänä päivänä, niin minkämoisia projekteja sulla on? Sä oot kumminkin niin aktiivinen mies, että niin sä et huilaa. No joo, hotelli Puujuuka on lähdössä käyntiin. Nyt tehdään Juukaan hotellihuoneita vanhoihin puutaloihin. Se on tärkeä projekti. Ja konekaupan ajaminen loppuun, niin se on toinen tärkein. Eli yrittäjä ei pääse karvoistaan, että on aina uutta projektia. No aina pitää yrittää. Kuinka sitten toinen vakava asia, niin golfi. Minkä monen kesä? Hyvä kesä oli. Mersu golfissa jäin yhden lyönnin Saksan matkasta, että on ollut hyviäkin pelejä ja mukava ollut pelata. Hyvä kesä, hyvät kelit on. Finmetco 2024 näyttelyssä on esillä myös rotaattorin tavaraa ja meillä on haastattelussa Janne Väistö, rotaattorin myyjä. Morjens Janne. Morjens. Te olette tunnettu maanrakennuspuolelta hitasseista, niin ne sopii erinomaisesti myös metsään. Kyllä, kyllä. Et meillä on taustalla tässä juuri asiakkaalle menevä metsäalustainen hitassi, niin kerropa vähän lisää, minkälainen laite on kyseessä. No joo, kiitos. Ekaksi pitää tietysti kiittää asiakasta, että päätyi meidän kanssa yhteistyöhön ja sitten varustelu ja yhteistyökumppaneet, että aika tiukalla aikataululla saatiin menemään se läpi, että iso kiitos Keslalle ja kaikille yhteistyökumppaneille siitä. Ja tosiaan tässä on 135 metsäalustainen, mikä on varusteltu sitten Keslan harvesteripäät. Ja koneeseen on asennettu tukisukset molemmin puolin, isompi pohjapanssari ja kylkisuojia on tehty. Tietysti vähän valoja sellaisia on. Kesla on tehnyt vähän tuulilasia, että kestää ketjun ja sitten tietysti valoa, rasvaria, tällaista normaalia asiaa.
koneen puomin päässä on EC-oili, eli tämä on nyt suunniteltu niin, että kun on pyörittäjä, niin ei tarvitsisi tulla ulos koneesta ollenkaan, eli kaikki onnistuu ilman tulematta ulos, ja se on kyllä ollut nyt uutta tässä vehkeessä. Jos verrataan normaali kaivinkoneeseen maarakennustöihin, niin tosiaan tässä on sukset ja vähän justiin turvahommia, niin kuinka paljon tämä, onko se alaosa, mikä eniten eroaa muista? On, alaosa on ehkä se suurin asia, tai onkin, mikä on, tässä on huomattavasti isompi vetorattaat, vetoteho on huomattavasti isompi, tietysti leveämpi ja korkeampi alavaunu, että tässä on kutosen ketju, että se kestää niin kuin tämän metsässä ryömimisen sitten paremmin. Ja tämä on erinomainen kone tuonne metsään, niin kuin metsäkoneurakoitsijallekin niin kuin yhdeksi konevaihtoehdeksi, millä tehdään töitä. Joo, että näitä on jonkun verran ja melkein oli jossain vaiheessa, kun muuttui tähän 7-sarjaan, niin pulaa näistä, mutta nyt saatiin ja nyt ollaan tyytyväisiä ja hyvin näitä on mennyt kaupaksi, että ollaan oltu tosi tyytyväisiä ja tämä on vielä silleen, että tässä on Toyotan moottori, mikä täyttää Stake 5 päästöluokan ja siinä ei ole urea ollenkaan, eli se on metsämiehille kyllä varmasti mieluinen asia, ettei tarvitse kantaa ureakannua koneen luoksi. Eli tämä on erinomainen vaihtoehto sinne, eli nyt jos tulee asiakkailla täällä mieleen, että ne tarvitsisi hitassin, niin teihin yhteyttä vaan, niin te suunnittelette tai toteutatte sellaisen, Ilman muuta, näin juuri. Kuinka tämä kone nyt, kun tässä on harvesteripää edessä, niin onko se kuinka helppo vaihtaa sitten? Mä katson, että siinä on vähän erilaista kouraa mukana lisäksi. On juu, että tuossa on niin kuin nyt giljotiini alaosa ja sitten on myös ihan ketjuperinteinen, eli tuo giljotiini sopii vähän pienemmälle risukolle ja sellaiselle, ja sitten jos on ihan paksumpaa, niin sitten astuu toi kuvaa tuosta. Rotator, tänä vuonna 70-vuotias perheyritys, niin varmasti yhteistyö suomalaisen Keslan kanssa on aika niin kuin luonnollinen. On joo, ja kyllä se niin kuin tässäkin projekti Suomesta pelasi kyllä erittäin hyvin, että iso kiitos Kimmolle ja kumppaneille ja tiukalle aikataululle, ja pystyttiin niin kuin jo varusteluvaiheessa ennen kuin aloitettiin, niin ottaa heidän toiveet ja huomioon, että niin kuin asiakas hyötyy varmasti. Ja kone- ja rotaattorin edustajat löytyy tätä Keslan osastolta. Me otetaan haastatteluun vielä yrittäjä, jolle kone menee. Kiitos. Kiitoksia. Nyt saatiin haastatteluun koneen ostaja Harri Väistö. Morjes Harri. Terve, terve. Te urakoitte metsäurakointia aika laajalla skaalalla ja ilmeisesti Kauhajoelle, kun tämä kone on menossa. Joo, tämä on menossa Kauhajoelle, että myöskin tuolla Itä-Suomessa Kiteen seudulla ollaan urakoitu. Kuten sanoit, teillä on paljon erilaista metsäalan toimintaa, niin mikä oli syy, että lähdettiin hankkimaan hitaisiin metsäalustain? No, meillä oli oikeastaan tarve tuollaiselle niin kuin pehmeämmille maille urakointiin hankkia laitetta, ja ensisijainen oli, että tarvitaan kaivuri. Mutta sitten siinä samassa yhteydessä sitten huomattiin, että yleensä nämä ojituslinjat ja kaikki muut, mitä tehdään, niin ne on tureutunut niin sanotusti umpeen, ja niitä oli sitten suunnitelmassa, että joko urakoidaan itse sitten toisilla koneilla, mutta nyt päädyttiin siihen, että rotattori ja Kesla lyötiin yhteen ja saatiin yhteen koneeseen molemmat. Teillä on pitkä yhteistyö jo Keslan kanssa aikaisemmin. Kyllä, kyllä. Miten tämä eroaa sitten, tai mitkä on ne jutut, että minkä takia hitassi ja minkä takia metsäalustainen? No, metsäalustainen on tosiaan sen kantavuuden vuoksi, että siinä on 900 laput ja tosiaan niin maavaraa liki 60 senttiä, eli sä pystyt menemään niin kuin todellakin pahoihin paikkoihin, sanotaan näin. Että ja sitten yksi, mikä oli niin kuin Hitachin kanssa, niin tämä saumaton yhteistyö Keslan kanssa sitten siinä. Ja tietysti koneessa sille, että se on urea vapaa, mikä on tuolla niin kuin maasto-olosuhteessa urean kantaminen, niin ei se mitenkään herkkua ole käytännössä kellekään. Että Toyotan kone on siinä niin kuin osoittautunut hyväksi. Minkälaisiin töihin tämä teillä menee? Oikeastaan tämä lähtee niin kuin ihan ensiharvennuksesta lähteen ja tuommoiseen raivaamattomaan mettään, että tämä Kesla uusi hakkuupää niin tulee varmasti mullistamaan markkinaa ihan merkittävästi, että giljotiini hoitaa sen molemmilta suunnilta käytännössä, ja samaan hakkuupäähän saadaan muutaman tunnin vaihtoa ajalla, niin käytännössä sitten niin kuin ihan pätehakkuulaitteet. Ja yksi kuljettajan työtä helpottava asia on totta kai Enconin EC-oil, mikä tähän on asennettu. Kyllä, kyllä. Tavoitteena oli nimenomaan se, että kuljettaja ei tarvitse enää letkuviidakoiden kanssa pelata, eli lähdetään siitä, että normaali kaivinkoneen S60 pää käy EC-oilin kanssa yhteen. Että ainoa, mitä kytketään manuaalisesti, on äitienpäivästä isänpäivään käytännössä urea, jos hakataan pätehakkuu tätä harvennusta. Et muuten kaikki sähköt ja hydraulikka tulee EC-oilin kautta käytännössä. Että saumaton yhteistyö niin kuin rotattori ja
Enkkonin ja Keslan välillä, niin on aivan mahtava käytännössä, että kuljettaja ei tarvitse enää niin kuin vaivautua käytännössä koneesta ulos juurikaan. Se on niin kuin mukavuus- ja turvallisuustekijä. Kyllä. Meidähän täytyy ehdottomasti tulla katsoa sitä, tätä konetta sitten töissä. Ehdottomasti joo, tervetuloa. Selvä, kiitoksia paljon Harri. Kiitos. Täällä helteisessä Metkos pitää ottaa vähän virvokkeita, ettei tule nestehukkaa. Ja Hokkasen ja Kellolan veljekset on täällä, niin mitäs, millä mielillä Metko? No oikein hyvillä mielillä. Lämmintähän täällä on ja silleen, että keli kohdallaan ja juoma kylmää ja paljon nähtävää. Teillä on firma täyttänyt muuten kesällä vuosia. Joo, no tämän vuoden aikana tässä juhlitaan 30-vuotiaita ja alkoi jo keväällä siellä kaikennäköisissä merkeissä ja jatketaan tuonne pitkälle joululle. Totta kovia veljeksiä, kun firma on 30 ja kaverit on samanikäisiä, niin siinä on melko aikaisin lähdetty matkaan. No, kyllähän meillä vähän enemmän on ikkeä kuin siellä firmalla, mutta jatketaan samaan malliin. Mitäs kellolat sitten, niin teillä on mettää ja maata, niin eikö täällä ole molempia esillä? Joo, täällä on molempia. Täällä näkee tosiaan hyviä ystäviä ja kaiken maailman urakotikavereita ja uusimpia kalusto, miten on kehittynyt. Aina tulee vähän ostettuakin jotakin. No vähän jotakin aina. Millä. Pakko se on ostaa vai mitä Hannu? Että siellä pitää olla kalusto kunnossa, että kuski piittyy. Kalusto on kunnossa, mutta mitään ei ole vielä ostettu. Että kun mulla ei lupaa ostaa, kun Esa ostaa meillä ja mä yritän etsiä rahaa. Justi joo, sulla se on se helpompi tehtävä. En mä tiedä, se on vaikeampi. Tämähän on niin nokas ostaa, tämä ei saa. Se on sekin raskasta, niin, koko ajan jotakin ostaa. Se, nytkin osti 4 olutta. Justi. Kuka sitten muuten, kuka teidän kulmalla, niin mettä ja maansiirto totta molemmissa. Millä mielillä mennään kohti aurinkoista syksyä? No ihan hyvillä mielillä, töitä on metsäpuolella kovasti. Maapuolelle olisi uusiakin työmaita saada. Mutta kumminkin kaikki hyvin, niin tässä pöydässä ainakin. Tällä hetkellä. Aurinko paistaa. Hyvä, kiitos. Hyvillä mielin. Ja Metko on täynnänsä liikkuvaa kalustoa ja varmasti jokaisen koneen konepellin alta löytyy Rexrootin hydrauliikkaa, mutta Johannes, Rexrootti on tänä päivänä paljon muutakin, nimenomaan Boss Rexrootti kuin pelkkä perinteinen hydrauliikka, niin mitäs teillä tänä päivänä on konevalmistajalle kaikkea tarjota? Joo, kyllä tosiaankin tilanne on se, että hydrauliikka on ollut meidän kantava voima iät ja ajat ja täältä se löytyy lähes jokaisen pellin alta, mutta teknologiat on muuttunut ja muuttumassa niin voimakkaasti, että mehän on tehty isona firmana isoja päätöksiä ja me on menty sähköistymiseen mukaan, voimakkaasti automaatioon mukaan. Ja ihan Bossin kautta tulee tämmöiset puolijohdeasiat, vetyteknologiat ynnä muut, jotka tulee heijastelemaan tänne ja auttavat meitä tässä kriisiytyvässä maailmassa. Ja tosiaan niin kuin historia havinaa, niin te olette olleet aina hydrauliikassakin valmistajalle sellainen kokonaistoimittaja, järjestelmäpartneri varmasti. Toki irtopumppua myydään puutavara-autoilijoille, mutta sitten nyt kun nämä teknologiat muuttuu, niin pystyykö Rexi pitämään sen saman roolin ja jopa vahvistaa sitä? Joo, tämä on se iso kysymys. Meidän on pakko ensinnäkin vahvistaa ja pystyä menemään eteenpäin paremmin kuin kaikki muut. Eli tämä kilpailutilannehan on tietenkin ollut aina kova, mutta kovenee vaan. Me ei olla eurooppalaisina enää ollenkaan niitä maailman parhaita kaikessa ja se näkyy siihen, että Aasia vaikuttaa ja Amerikkakin vaikuttaa tänne meille ja myös meidän markkinoina ne on meille niin tärkeitä, että meidän on pakko adaptoitua sinne, missä kukin mitäkin tarvitsee ja kyllä tämä tuntuu siltä, että isossa kuvassa Bossina on vielä pärjätty, mutta töitä on tehty pirusti ja töitä on paljon tehtävänä. Mutta sitten Suomessa kumminkin meillä on hyvin paljon erikoiskonevalmistusta, mikä on tietenkin tämä Metkonkin pääteema, niin eikö kumminkin suomalaisten tai Suomessa toimivien valmistajienkin kanssa, niin siellä tehdään projekteja, mitkä varmaan ruokkii koko Postrex-ruutin verkostoon näillä innovaatioilla. Kyllä. Eli pikkusen voisi sanoa naivisti, että aika autuassa asemassa ollaan, kun saadaan Suomessa suomalaisten koneenrakeiden kanssa toimia just tästä syystä, että täällä kyllä kehityksen kärjessä onneksi kuljetaan ja paljon on tehtaille viety viestiä eri suuntien ja erilaisista tarpeista ja kyllä siellä välillä vähän hämmästellään, että joko te semmoistakin siellä haluaisitte. Ja sitten vaikka Bossi on tietenkin ihan jättiläinen globaalis mittakaavassa yrityksenä ja Boss Rexrootti Suomessa omalla alallaan ja teillä on nämä isot asiakkaat, niin Boss Rexroot kumminkin niin tarjoaa teknistä osaamista ja palvelua ja tuotteita myös ihan
ruohonjuuritason konevalmistajille? Joo, ehdottomasti. Eli kyllähän me ollaan viime vuosina ja vuosikymmeninä paljon tehty sitä työtä, että mihin me fokusoidaan ja kenen kanssa pelataan, millä tavalla. Et kyllähän tämä keskisuurten ja pienten valmistajien osuus Suomessakin on varsin iso joka tapauksessa ja siellä on paljon markkinaa. Ja millä tavoilla me pystytään siellä tukemaan, niin paljon on sinne tehty muutoksiakin. Eli kyllä tämä jälleenmyyntiverkosto ja muu on ihan avainasemassa. Mitäs sitten Suomessa Boss Recruit tänä päivänä, niin lyhyt kertaus, niin minkä muista toimintaa teillä on fyysisesti ja sitten henkilökunnan suhteen? Joo, kyllä me ollaan tämä reilun 100 hengen firma edelleen täällä ja hyvin pitkälti toimitaan myynnin varassa. Tietysti jälleen myynä itsekin omille päämiehillemme ja bossille ja se meidän leipä ja komponenttien kautta tulee tietenkin loppukädessä, mutta kyllä se kokonaisuus on se, mikä meidän pitää hallita ja huolehtia kaikista kumppaneistamme. Ja sitten Vantaalta ja Tampereelta ilmeisesti edelleen löytyy puolta ja jonkin verran myös valmistusta. Joo, kyllä meillä ihan oma kokoonpano yksikkö Vantaalla on ja testauksine ja sitten huoltotoiminnot Tampereella, että ne on se lokaali arvo, mikä meidän pitää pystyä ylläpitämään, että kilpailuasetelmassakin huomataan se, että kyllä ne pärjää, jotka pystyy sitä kokonaisuutta ottamaan haltuun. Mutta yhteenvetona, kun kuuntelee sun ajatuksia, niin kyllä tämä on varmaan sellainen historiallinen, voi sanoa, käännekohta näissä teknologioissa. Ja niin kuin sanoo, kilpailuasetelmissa asiat muuta, että tässä eletään niin kuin ison muutoksen aika. Ehdottomasti. Me on siis lukuisia tunteja käytetty siihen, että mihin tämä on menossa ja saatu asiakkaalta se palaute ja mihin tämä on menossa ja mitä meidän pitää tehdä. Ja siis kaikki puhuu vastuullisuudesta, me puhutaan jo nyt kiertotaloudesta, me tehdään konkreettisia juttuja sinne. Se on aina kilpailua rahaa vastaan, mutta se on meidän pakko tehdä, jos me halutaan tehdä jotain, mitä muut ei tee. Nyt me mennään sähköistyksessä voimakkaasti eteenpäin, niin menee moni muukin, mutta silti meitä löytyy semmoista, mitä ei löydy kaikilta. Me tehdään myös lineaariliikkeen sähköistystä, paljon tutkimusta sinne, me yhdistetään se hydrauliikkaan ja sen avulla me tehdään fiksuja kokonaisuuksia, joita benchmarkin mukaan ei vielä löydy kaikilla. Ja samaan aikaan noita ajetaan eteenpäin, niin tuo kiertotalous muuta, niin sinne syntyy muuten uusia konevalmistajia, jotka on tulevia Boss Recruitin asiakkaita. Joo, aivan ehdottomasti. Että kyllä se sitäkin kautta tuo sitten kyllä. Ja liikevaihtoa takaisin. Ja panostus sinne on, jos ei sitä tehdä, niin sitten se ei ainakaan meille tule. Tässä oli tosi mielenkiintoista keskustelua vähän tässä taustassa koneen rakenteessa, mutta sitten mennään ihan fyysiseen ja elektroniseen maailmaan, niin käydään katsoa pikaisesti, niin yes. Mitä täällä Metkossa te olette tiskeille tuonut esille? Kyllä, kyllä. Et täällä on edelleen kumminkin rautaakin. On, todellakin. Näytän tästä vasemmalta ensin. Me mennään tosiaankin tämän meidän sirkulariti-ympyrän kautta tätä hommaa nykyään halutaan viedä eteenpäin. Eli se täytyy alkaa näkymään se meidän kyvykkyys auttaa meidän koneenrakentajia heidän haasteissa ihan lainsäädännöllisistä asioista johtuvasti. Että se jossain kohtaa se romuttaminen ei voi olla enää tätä päivää. Että energia tulee riittämään tulevaisuudessa. Meillä on aurinkoa ja sähköä kyllä paljon, ehkä jotain muutakin sen päälle. Mutta materiaali ei riitä, jos tällä tavalla jatketaan. Joo, eli siinä on pakko niin kuin kerätä sitä senkin takia. Mitä sitten, kun mennään ihan täällä komponenttitasoa esillä, niin juu. Mitä katsotaan pikaisesti läpi? Yes. Eli tämä on tämä meidän sähköistyminen, joka jo tuossa mainitsinkin, että tämä on semmoinen, mikä on niin kuin vähän maskijuttu ja meidänkin on sinne ilman muuta ollut tarve, mutta myös halu mennä. Ja meitä löytyy kaikki key-komponeet tähän sähköistymiseen, mitä tulee liikkuvan kaluston offroad-puolella tekemiseen. Akkuja me ei tehdä, mutta tosiaan Bossin puolelta vetyhomma on se, mikä edellä me nyt mennään firmana. Ja se tulee täälläkin jossain kohtaa näkymään voimakkaammin. Yksi, mikä tässä taululta nähdään, niin on tosiaan tämä lineaariliike, mikä poikkeaa sitä, mitä meillä täällä 2 vuotta sitten oli. Eli meillä nyt kun tämä pyörivä liike, ajovoiman siirto on pikkuhiljaa saatu sähköistymään, kokeilut tehtyä jokaisella koneenrakenteella, niin sitten alkaa se puomi ja muiden toimilaitteiden virittely, sähköistäminen. Joo. Siihen on kova halu, mutta siihen on tosi vähän ratkaisuja tällä hetkellä. Mutta kyllä niitä löytyy, kun oikein mietitään. Joo, todellakin löytyy. Me tehdään nyt tänä päivänä myös laturia, onboard laturia, DC-DC-muunninta, mitä ei ollut viimeksi Joo. Näytillä vielä. Sitten tämä automaatiopuoli, tämä on se
tämä on se, oikeastaan tämä on siinä hydrauliikan ja sähkön välimaastossa ollut aina, mutta nyt se on siinä vielä voimakkaammin. Eli kyllä se kuljettaja on kuitenkin se, joka haluaa sen työn pystyä tekemään mieluummin, helpommin kuin vaikeammin, ja siihen täytyy tuoda sitä avustavaa ja automaatiota rinnalle. Ja me mennään aika vankalla, suhteellisen kompaktilla portfoliolla, mitä tulee itse tuotteisiin, mutta sitten järjestelmätasolla nähdään vaikka tuolla myöhemmin meidän yksi Boschin kumppani, insinööritalo saksalainen, niin mitä he se tekee näillä meidän komponenteilla eteenpäin. Laskentayksikköä, näyttöä, kontrolleria, tutkaa, kamerajärjestelmää, ultrasonikkia. Elikkä tässä on aika voimakkaita. Ja tämä on hyvä puoli se, että kun tämä tulee tuota automotiivin puolelta Boschilta, niin nämä on testattu semmoisissa paikoissa ja semmoisissa volyymeissa, että siellä ei niinku ole enää ollut varaa ryssiä niin sanotusti. Eli tosiaan tehokkuutta, nopeutta, helppoutta, kuskipula joka paikassa alalla, turvallisuus helpottaa varmaan sinne, että pääsee nopeammin koneen käyttäjäksi. Ei tarvitse 30 vuotta ajaa kaivinkonetta harjoitella. Ja sitten maalattua rautaa tarvitaan. Joo, maalattua rautaa tarvitaan ehdottomasti. Eli venttiilipuolelta meillä on ihan uusi, meillä M4-perheen venttiili on 20 vuotta ollut myynnissä. Nyt on tuotu uusi RM-venttiiliperhe sinne viidosta viimein, voisi sanoa jopa näin. Mutta yhdessä saksalaisten ja italialaisten kanssa niin tuotekehitys on nyt tuottanut semmoisia komponentteja, mitkä me on vähän niin kuin odotettu. Ja nyt on viimein sitten saatu ja tosi paljon positiivista palautetta päästy. Pumppupuoli, moottoripuoli on tietysti ollut aina meidän ykkösnyrkki ja on sitä varmasti osittain edelleenkin. Ja ihan uusi pumppusarja ja nyt tämä meidän 60-sarjalainen pumppu tehty oikeastaan tämän päivän tarpeisiin, mitä tulee sähköistymiseen ja automaatioon. Eli se on täysin sähköisesti ohjattu tuoteperhe ja menee hyvin yksin tuo meidän Ilajon sähköistystuoteperheen kanssa. Me haijaan se. Asiakkaan tarvitsee pyytää meitä se tilavuusvirta ja me hoidetaan kaikki muu sähkömoottorin pumpun ohjaus. Ja se haijaa se optimi sieltä. On se sitten hyötysuhde tai dynaamisuus tai äänitaso tai mikä onkaan. Ja Rexillä ja varsinkin Boschilla on ympäri maailman tuotantolaitoksia, mutta eikö nämä liikkuvan kaluston pääpumput, eikö se ole Elkingenin kylä? Joo. Saksa edelleen, mistä kyllä tulee Elhingen pumput. Ja Orppi on meidän isoimmat päätehtaat edelleenkin Saksassa. Joo. Sitten on toki muilla mantereilla on myöskin valmistusta. Ja kyllähän me tähän globaaliin valmistukseen tarvitaan läsnäolua senkin takia, että jos jossakin menee paremmin, niin toiset pystyy auttamaan sitä. Joo, se helpottaa siinä. Sitten sulla oli täällä vielä, joo, niin, tämä lukee ITG Engineering. ITK Engineering, joo. Eli Saksallahan on aika paljon tarjota tässä kohtaa meille onneksi. Ja Boschi on omistanut ITK muutaman vuoden ja paljon tämmöistä insinöörisoftataloa me tarvitaan tänä päivänä tekemiseen. Eli tämä pelkkä rauta, kun ei enää riitä, tämän kautta tehdään. Tässä on yksi demolaite, missä viedään sitten tätä ympäristöhavainnointia käytännön tasolle ja simulaatioiden ja virtuaalisten kaksosten avulla on tuotu niin kuin ajoreittiohjausta ja kohteen havainnointia ja tunnistamista ja he pystyy tukemaan siellä. Ennen kaikkea niitä koneenrakentajia, jotka ei itse kaikkeen pysty. Eli näissä uusissa innovaatioissa tietenkin siellä on paljon partneriverkostoa ja yhteistyötä ja varmaan yrityskauppojakin taustalla on toimijalla. Sitten kun mennään takaisin Metkoon ja maan tasolle digitekniikasta muualta, niin kuin todettiin, niin Rexroutin pumppuja on kaikessa liikkuvassa kalustossa, niin tuolla loppukäyttäjiä Suomi täynnänsä, niin teillä on kumminkin sitten vahva verkosto, joka palvelee sitten loppukäyttäjiä kentällä. Kyllä, kyllä. Eli jäljimyyntiverkostomme nykyinen tila on tässä näkyvillä ja kehitetään sitä kyllä ihan jatkuvasti. Ja Suomi on tietenkin suhteellisen kompakti ja hyvin tunnettu alue ja me on täällä pitkään toimittu, niin tiedetään missä toimia, mutta koko ajan me halutaan viedä se, että jokainen, joka Rexroutin potentiaali olisi, niin meidät löytäisi. Tämä oli hieno kuulla ja jos joku sanoo, että hydrauliikka, automaatio ja sähköistys on tylsää, niin tämä keskustelu ei ollut. Että tässä kyllä tuli niin kuin visiota vähän koko meidän alan ja maailman tulevaisuudesta. Niin kiitos Johannes. Kiitoksia. Avartavaa jutustelua. Kiitoksia. Nevalaisen Jari on pitkän linjan metsäalan vaikuttaja ollut monessa yrityksessä vetänyt näitä hommia. Niin millä mielellä katsot tämän vuoden Metkoa? Ihan hienolla mielellä. Tuossa koronavuodet tietysti vähän vei fiilistä näistä näyttelyistä, mutta nyt näyttää kyllä oikein upealta ja sää suosii, niin eiköhän tästä tule hieno näyttely. Ja siinä on ollut monessa suomalaisessa, varsinkin tuo valmistavan puolen
tämän alan yritysten johdossa, niin millä mielillä kattelet niin alan yritysten vientinäkymiä ja muutenkin kauppaa? Mikä meillä on mahikset? No hyväthän meillä on mahikset. Suomalainen osaaminen on maailman kuulua. Erityisesti metsäpuolella se osaaminen on aivan suvereenia ja sitä arvostetaan maailmalla. Tietysti maailman suhdanne on tällä hetkellä vähän heikko, mutta kyllähän sieltä niitä positiivisia signaaleja tulee, niin luotetaan niihin. Ja sä oot täällä tällä kertaa niin kiertele turistina, niin eikö se ole mukava katsella Metkoa, kun ei ole niin kuin painetta päällä? On jo ihan mukava tulla tällaistakin katsomaan ja toki tosi paljon vanhoja yhteistyökumppaneita tuttuja, niin varmasti niitäkin tapailee. Kuinka sitten nyt kun syksy saapuu, niin onko sulla jo koukkuja vedessä, että meinaatko lähteä hommiin tälle alalle vai mihin? No verkkoja on paljon vesillä ollut, että tuossa on heitelty, mutta ei ole tällä hetkellä vielä mitään kiinnitystä, että katsotaan mitä se maailma tuo ja mitä Metko tuo tullessaan. Eli kyselyjä on niin mistä lähtee katsoa se tulevaa uraa, mutta Jarilla olisi sitten niin monelle yritykselle annettavaa. Kyllä, kannattaa soitella. Ilman muuta kannattaa ottaa yhteyksiä. Hyvä, kiitos. Kiitoksia. Keltainen katepillari on tietenkin maanrakentamisessa perusväri, mutta Iiro, katepillari on muuten kotonaan mettässä ja koko metsäteollisuuden prosesseissa. Kyllä, kyllä. Meillähän on koneita ketju joka alueella. Että ollaan nyt varsinkin tässä viime aikoina panostettu aika paljon tuonne mettäpuolelle. Ja metsä on kumminkin se Suomen niin tukijalka ja Suomi elää metsästä, niin sinne muuten kannattaa panostaa. Kyllä, se on just näin. Ja katti on ollut mettässä varmaan niin kauan, kun siellä on urakoitua. Kyllä, kyllä. Kaivinkoneitahan siellä on ollut vanhempia mallisarjoja, on ollut ihan metsäalustaisiakin tehtaalta lähtien, mutta nyt me on sitten tehty tämä 317 metsätöihin. Eli tässä on nyt sitten uusi metsäalustainen Aveskon rakentama yhteistyökumppaneiden kanssa, Katin kanssa. Kyllä, kyllä. Siinä on tukisukseen laitettu MEPS-tiilin toimesta ja pohjapanssaria ja lappuja vähän vaihdettu ja kylkirautaa ja kallistuvaa Marttiinin pikaliitintä. Ja se pitäisi olla ainakin tuossa, asiakkaat on ollut tosi kiinnostuneita siitä ja sanoneet, että tämmöisellä varustuksellahan se kone mettään pitää viedä. Ja tää on tosiaan nyt saatu Metkoon tänne ihan niinku uunituoreena, niin onks tää myytykone? Tää ei ole vielä myytykone, että tää nyt tehtiin ihan pelkästään tätä messua varten ja niinku tavallaan yritetään tästä nyt sitten saada semmoista mallia sinne metsäpuolelle sitten. Että. Ja täällä on ainakin ohjaamus, mikä on viimeisen päälle työpaikka, niin täällä on sopivasti hiekkaa kertynyt. Täällä on muuten käyty istuus ja ihailees ja miettiis kaupantekoa. Siis kyllä mä sanoisin, että tää on ollut kiinnostavin tässä meidän osastolla tänään. Että. Ja tänään on hyvin ollut porukkaa liikenteessä. Ja se on tosiaan sitten tehokone, kun lähdetään laikuttaa mätästään tai tehdään mettäautoteitä ja tuohon voi laittaa harvesterin päänkin varmasti. Kyllä, kyllä. Kuinka sitten jatkossa, niin tää lähtee varmaan Metkon aikana täältä myyntiin, niin saaks näitä lisää? Joo, meillä on itse asiassa maassakin koneita, ei ole ihan tällä varustuksella, mutta voidaan tehdä vastaavanlaisia koneita sitten vielä loppuvuoden toimituksiin. Et ihan jos kauppa innostaa, niin kyllä niin kuin kuukauden kahdenkin toimitusajalla saadaan kone. Ja se on kova uutinen, että Katti on nyt Suomessa tullut takaisin niin tällaiseen suomalaiseen metsäalustaiseen konemaailmaan, niin nyt kyllä, löytyy. Kyllä. Ja toi niin kuin äsken tuossa olikin maininta, että toi hytti on ihan viimeisen päälle. Et siellähän tietenkin niin kuin, siellä on tuuletettua istuinta, nyt on aika lämmin keli, niin on aika makea mennä tuonne hyttiin. Joo, ja siellä kumminkin tehdään pitkiä päiviä ja metsäalustainen on muuten käyttökohteena maanrakennusalustaiselle yleensä kaivinkoneelle, niin taitaa olla yksi haastavia. Kyllä, kyllä. Se on just näin. Se rasittaa alavaunua muuta. Että on ja puomistoa ja näin. Ja rautaa. Tuosta niin kuin pitkistä työpäivistä tuli mieleen, että tuollahan on hytissä sitten tuo penkin takanakin sellaiset tilat, että sinne mahtuu eväät ja muut matkaan. Että. Joo, viihtyisä paikka. Kyllä. Tilaa hengittää. Kyllä. Kuinka sitten, kun mennään metsässä, siirrytään teollisuuden puolelle, että mennään tukkikentille tai sahojen tai muiden laitosten hakekentille, niin Katin pyöräkuormaajat, niin sinne teillä on ollut kova tarjonta koneita koko ajan. Kyllä, siis meillähän on niinku, oikeastaan sielläkin on tosiaan niinku sahojen tukkikentillä ollaan touhuamassa ja sitten niinku logistiikkaketjussa hakkeen lastauksessa niin on useita just tätä 950 GC-mallia. Eli tämähän on kone, missä on ratti. Et muut meidän tämän koko luokan koneet rupeaa olemaan sitten joystick-ohjauksella, että tämä on vielä niinku kuorma-automiehille tämmöinen perinteinen rattiversio. Rattiversio ja ei välttämättä niinkään juuri sitten siihen ihan 24/7 operaatioon, että jos haketta kuormataan esimerkiksi terminaaleista tai muuten, niin tämä on ihan optimaalinen kone sinne. Ja tuossa messulla kierrelle tuli tuttuja vastaan, niin kuuli varmaan huhua, että eikö ainakin nimeltä mainitsematta oma Adolf Lahdellekin on mennyt aika hiljattain jopa kasipareja hakkeen käsittelyyn. Siis, no itse asiassa se ei ole hakkeen käsittelyssä, vaan se on tukkikouralla. Se oli tukkikouralla, joo. Joo, se on tukkikouralla. Siinä on semmoinen aika massiivisen kokoinen tukkikoura paikallaan. Se on itse asiassa ihan 988 KXE Milliard, eli tämmöinen niin kuin tukkikenttäversio. Et siinä on vähän painoa enemmän. Ja,
massiivinen. Eli miljardi tarkoittaa sitä, että saa miljardi kertaa nostaa tukin. Niin, niin kyllä. Pitääkö sitten laskea vai onko siellä sellainen nakutin? No ehkä vielä tarvii itse laskea. Kuinka sitten ja edelleen katti, mutta sitten teillä on Aveskolle tullut, niin Magnin kurottajat tuli viime talvena valikoimaan, niin ne on kanssa sitten sellaisia, kun mennään teollisuusympäristöön ja muualle, niin näähän on sinne huoltopuolelle operointiin, niin kyllä, kyllä. Täysiä laitteita. Kyllä, niitä on jo myyty, ensimmäiset on myyty ja itse asiassa ensimmäinen on toimitettukin jo meidän niin kuin myymänä, että tota, seuraava meni tehdastilaukseen ja meillä on kaksi konetta Suomessa, niitä voidaan, tässä on toinen kone, tämä ympäripyörivä ja sitten meillä on semmoinen kiinteä versio toinen ja tota, niin, sieltä on tulossa pienempääkin versio, ihan oliko se 3.6, eli 3 tonnia 6 metriä. Niin tota, pienempääkin versio on sitten saataville. Että. Ja noilla on itse asiassa tällä Magnilla on siitä mielenkiintoinen tuoteperhe, nämä kurottajat, mitkä on tämmöisiä, puhutaan heavy duty kurottajista. Eli niillä voi nostaa jopa kontteja ja sen tyyppistä, että siinä on sitten jo rengastukset ja nostokyvyt ja kaikki muut on sitten ihan toista maata kuin tämmöisillä niin kuin rakennusteollisuuteen tarkoitetuissa. Ja sitten toi metsä alustaa ne edelleen. Ensimmäinen näyttelypäivä rupeaa taittua iltaan, niin teillä on jono tuolla. Kyllä, kyllä, kyllä. Se on just näin. Että kyllä se tuntuu nyt kiinnostavan aika lailla. Tuossa just puhuttiin myyjän kanssa, että olisi ollut kiva saada tänne näytille MH3040, eli tämmöinen materiaalin käsittelykone. Joo. Että semmoisia on nyt Suomen maalla löytyy kans. Aika lailla. Niitä on että tuolla niin junan vastauksessa kyllä, muualla sitten kyllä, metsäteollisuuden kyllä, eri kyllä toimijoilla. Ja sen verran voi paljastaa, että on tulossa vielä yksi malli lisääkin ja niitäkin on tulossa jo Suomeen. Eli kaikkea tulee MH3050 on tulossa myös. Eli Avesco ja Katti, niin voidaan yhteenvetona todeta, että te olette metsäalan talo. Kyllä, kyllä. Me ollaan joka alan talo. Ja paljon muuta. Kyllä. Mitäs sitten, kun Avescon porukka on tuolla illalla, niin pitkän messupäivän jälkeen ja pitäisi vähän syödä, niin mitä söit teille? No itse asiassa sekin liittyy metsään, eli itse ampumaan kyyhkyä ja sorsaa konjakkikermakastikkeella. Ja ei ollut ravintolan tekemään? Ei ollut ravintolan tekemään. Ja oliko ihan haatata itse? Kyllä, se oli ihan allekirjoittanut itse. Kehuko kollegakin vai menikö omilla kehuilla? No kai siinä vähän oma kehuakin oli, mutta tota, niin, sanotaan näin, että ei kyllä palaakaan jäänyt. Joo, eli tosiaan tällaista ekologista ruokaa niin puhtaassa Suomen luonnosta. Kyllä, se on ihan näin, oikea meini. Just näin. Kiitos Iiro. Kiitos. Ja Lappeenrannan kulmilta Kylliäisen Jaketsuni. Miltä näyttää metko? Hienolta näyttää metko tänään. Onko tullut mitään ostettu? Ei, hidausketjuja. No niin, se on hyvä. Ja kahvi on ilmasto-osastoilla, niin joo, kyllä, sit on mennyt. Ja kyllä, mä joku rinkkikin juotu tänään. Joo, mutta niin se kuuluu ottaa vähän jaffaa väliin. Kuinkas Kaakon kulmalla siellä, niin minkämoinen kesä on ollut punkorjuus? Ei, Kaakon kulmalla on hyvä kesä ollut kyllä. Meillä on töitä ollut kyllä ihan hyvin. Joo. Kaikki on niin ok. Ja talvella niin vauhti kiihtyy. No ei mä tiedä, syksy voi olla vähän haasteellinen. Joo, joo. Mutta kumminkin syklit menee ja tulee heiluun ja metsässä on puuta ja hommat jatkuu. Kyllä. Hyvä, ei muuta kuin kivaa. Loppusyksy. Kiitos. Vihuri Tekninen Kauppa on tuonut tänne maarakennusalueelle niin vähintään riittävästi koneita, niin morjes Harri. Morjes päivä. Tiedättekö te täällä muutakin, kun otatte aurinkoa? Sekin on mukavaa. No kyllä me täällä koneita esitellään ja tota, hienolla kattauksella on taas jälleen kerran liikkeelle. Ja tosiaan niin kuin totesin, niin täällä on sitten kaiken väristä ja kokostaan näköistä esillä, niin te olette ihan tosissaan metkossa. Kyllä, ja varsinkin kun nyt saatiin tuo uusi edustus McCloskey, niin seulat, murskat, kuljettimet, niin meillä löytyy myydä ja vuokrata myös niitä, niin mikäpä täällä on olla. Ja on jontikat ja villet ja develonit ja McCloskeyt kaikki esillä täällä. Lisälaitteet ja muuta, niin kyllä, metkoväille kaikkea. Niin pitäisikö meidän tehdä sellainen pikku kävely tästä läpi, mitä kaikki on, niin aloitetaanko kumminkin, niin aina iloisen oransseista Develoneista. Kyllä, Develonin 160 metsäalusta, ne 7-sarjalainen tietenkin ja kovalla rahoituskorolla saadaan hyvä tarjous siihen asiakkaalle heti 60 kuukauden maksuajalla, esimerkiksi 2,5%. Se rupeaa olla ilmaista rahaa. Se alkaa olla rahaa kohilla. Raha on nyt järkevässä hinnassa meillä ja tuota, varsinkin näihin uusiin koneisiin, niin se kannattaa aina kysyä. Mitä sitten hei vielä tästä ennen kuin jatketaan, niin metsäalustainen. Tämä on kumminkin, kun ollaan metkossa, niin tämä on varmaan kumminkin se, mitä teillä Develoneissa varmaan eniten katsotaan. Se on meillä niin kuin myytyin tuote ollut tässä niin kuin pitkän aikaa niin kuin, ja metsäalamme sun, niin totta kai täällä ollaan. Ja tuota, halutaan näyttää kilpailijoillekin, että niin, täältä niitä löytyy meiltä metsämallia yhä hyvästi suoraan toimittaa. Että ei ja sen varusteltu viimeisen päälle suomalaisiin. Joo, ja sen voi räätälöidä sen varustelun sen mukaan. Justiin.
Ja sitten tosiaan metsäpään kunnossa tällä, niin jatketaan sitten vähän huomi pienenee. Joo, sitten mennään. Meillä tämmöistä Verent-kalustosta löytyy 85 ja totta kai uuttakin löytyy, niin meillä on esillä myös täällä Verent hienosti niin 85, niin 8,5 tonnista uutuutta, joka on ollut meillä vähän reilun vuoden. Ja siinähän oikeastaan koko kone on muuttunut alavaunua myöten ja moottoritekniikat kaikki on mennyt uuteen ja hyvin on värjätty tämänkin kanssa ja hyvin on markkina vienyt tätä eteenpäin. Ja samaten 5,5-tonninen samaten minikoneista niin mainittakoon. Ja unohtamatta meidän Mekalak-tuotteita. Mehän saatiin tähän meidän Mekalak-perheeseen nyt sitten nuo tela- ja pyöräalustaiset kaivokoneet ja ne on ollut todella suosittuja meidän uutuuksia tässä lähes harmassa markkinassa, mutta kyllä siinä aina joku piirtejä kaupan pulparsus on aina tullut ja ollaan päästy tekemään kauppaa asiakkaiden kanssa. Ja mikä tässä hienoita tässä, niin meillä on tämä Mekalak Connect täällä esillä, eli liittimen voi tehdä helposti tai sitten se voi tehdä vaikeasti, mutta nyt se on tehty helposti ja järkevästi ja siihen saadaan tuommoinen Mekalak maansiirtokauha hienosti kiinni ja järkevällä hydraulisella kiinnikkeellä, niin se on noin toteutettu ja sitten siihen saa tiltin jatkeeksi, jos haluaa ja on todella kompakti kone tähän käyttöön. Joo. Kuinka sitten vielä palataan tuohon Develoniin, niin siitä pari vuotta sitten vaihtui legendaarien Duusanin nimi, niin tuleeko vielä, te olette kaiken maailman messuilla, mitä alalla järjestetään, niin toitottanut nimeä, niin tuleeko vielä joku kysyä, että mikä tämä on? Muutamia on tullut, mutta aika vähän loppupeleissä. Se tosi hyvin purun markkinaan toi nimimuutos. Että ja sitten mitä me myytiin tosiaan niitä viimeisiä Duusaneita, niin nehän oikeastaan sekä vaati, että se vaihdetaan Develon suoraan, että se tulee sillä uudella brändillä. Ja se on mennyt hienosti eteenpäin meille. Ja nimi on otettu hyvin vastaan ja sehän on viedä eteenpäin, niin kuin nimi sanoo. Kuka sitten niin Develonilta, niin siinä on tietysti pyöräkoneet vahvasti, niin kyllä löytyy sahalle, purulle, kierrätykseen, niin kyllä seulontaa, niin eri kokoista ja järeempääkin pyöräkuormaa. Kyllä, me löydetään sitä aina 5 tonnista, niin 38 tonnia löytyy pyöräkuormaa ja Develonilta mallistosta suoraan. Ja hieno laite, lisälaitevalikoima löytyy alluja muun muassa näihin ja isosta pieneen tarjota. Ja yhtä lailla meillä on 235-7-sarjalla, niin tuossa esillä voi koeajaa, testata konetta ja sitten voi vielä seuloa siitä vähän sitten villellä, totta kai sitten vähän kasoja siihen, niin saa sitten hyvännäköistä tavaraa toimittaa asiakkaalle. Kuinka sitten, kun maanrakennusalalla on tietenkin omat haasteet tällä hetkellä niin urakoinnissa ja rakentamisessa ja markkinoissa, niin sä pohjoisemman Oulun myyntiä hoitelet ja vastaat teillä, niin minkämoisissa tunnelmissa teidän alueella asiakkaat menee? No kyllä siellä niin se loppuvuoteen on niin työtä, mutta sitten se näköpiirissä se seuraava sitten niin siitä eteenpäin niin on vaikea sanoa, mutta kyllä siellä niin uskoa on, että ei olla malttia kukaan on menettänyt, mutta kyllä on niin haasteelliset kuukaudet on varmasti sitten he tammi, helmi, maalis. Mutta sitten Oulun Torniot, se kulma siinä, niin siellä kumminkin teollisuus investoinut aika paljon ja tehdään, niin Hailuodon siltaa ja onhan siellä kumminkin aikamoisia hankkeita onneksi meneillä. On ja silloin Poikkimaantie-projekti ollut iso, joka nyt toki päättyy syyskuun loppuun, mutta kyllä siellä niin kuin on ollut työtä, mutta se, että niin nyt näköpiirissä ei niin mahdottomia. Joo, mutta kyllä niitä tulee. Kyllä niitä tulee, mäkin usko siihen. Joo, ei tämä ole vielä valmis tämä maapallo. Ei todellakaan. Ja hei, sitten kun puhuttiin lisälaitteista, niin me voitaisiin jutella vähän. Te myytte Allun tuotteet kotimaat nykyään, niin otetaan niistä muutama kommentti ja tuolla piha täynnä asiakkaita, niin käy pätkäsees muutama kaupan ja kaffittele niin heidän kanssa. Näin on, kiitos. Kyllä, kiitoksia. Kotimaiset Allun seulantalaitteet on tietenkin täällä Relmasinerin osastolla, niin Johanna, minkämoisia tuotteita te olette tänne tuonut teidän suomalaista tuotannosta? Kun meillä on vaikka mitä täällä näytillä. Tässä mikä on mun takana, niin tätä on nyt viimeksi sitten käytetty. JPJ Woodilla tehtiin semmoinen demo tästä niin kuin puukuoren käsittelystä. Joo. Ja tämä toimii aivan loistavasti siihen hommaan. Eli saadaan sitä puukuoren jätettäpä hyvä niin kuin kokoiseksi ja se jaekoko oikeaksi, jotta sitä voidaan jälkikäsitellä ja polttaa. Ja aina niin kuin turisti mieltää sen Allun, että ollaan hiekaa kiven kanssa tekemiin niin kuin tuolla, mutta tosiaan noin metsäteollisuudenkin prosessit ja kierrätyspuoli muuta, kyllä, niin sehän on Allun ehdotonta toiminta-aluetta. On. Eli siis Alluilla voi periaatteessa mitä tahansa niin kun sun pitää seuloa ja eritellä tai sekoittaa, niin Allun kauhoja löytyy kyllä ihan kaikkeen. Et niitä nyt meillä on toi meidän uusin, mikä oli DC-sarja, niin niitä löytyy niin ihan minikaivuri, eli 2 tonnista ylöspäin. Eli semmoinen 40 senttiä niin kitasyvyys. Ja tosiaan niin kuin sanoin alustakoneista, että tässä on räyhemmän kokoinen Develoni, mikä on ollut puukasalla ja sitten kyllä tuolla on
kaivinkonetta ja siinä on Ville, kotimainen Ville ja kotimainen Allu, niin se on aika hyvä paketti myös tuo kiinteistökokoluokan koneihin. On kyllä erittäin hyvä ja Villehän on siitä hyvä, että siinä on erittäin hyvä hydrauliikka, mikä tarkoittaa sitä, että meidän noin kauhat pyörii todella hyvin siinä. Eli siinä on hyvä seulontateho ja sitä pystyy käyttämään nyt sitten maa-aineksen, kompostoinnin, mihin tahansa tarpeisiin. Et toimii tosi hyvin kyllä timppaa. Eli tosiaan Metko on tänne valla, soivat tuotteet teillä ja kuinka sitten Lahden kupeessa siinä, niin teillä kesälomat mennyt, niin tuotanto, niin tavaraa tulee ulos? Kyllä, Pennalassa on kyllä ihan niin kuin täystohina päällä, että ympäri maailmaa lähtee kaupoja ja hyvin moninaisiin käyttötarkoituksiin ja kaiken kokoisiin. Ja sitten ympäri maailmaa messu ja taas seuraava vuosi tästä eteenpäin, niin Allun punaista väriä ja suomalaisia ihmisiä löytää, niin kyllä. Eri puolta palloa. Kyllä löytyy, eli seuraavaksi ollaan Kiinan Baumassa ja sitten keväällä onkin sitten Saksan Bauma, että ne on nämä isommat, missä sitten Allun pystyy kyllä tulee tapaamaan. Eli jos ei Metko ole ehtinyt, niin viimeistään Kiinasta tai Münchenissä Baumaan, niin ei muuta kuin Alluilemaan. Ehdottomasti. Kiitos Johanna. Kiitos. Ja nyt siirrytään tätä Finmetkon maanrakennusmontun reunalta Jyväskylään, missä KH Gruppi avaa tällä viikolla Finmetkon yhteydessä aivan uuden konekeskuksen, niin käydään katsoa, minkämoisissa tunnelmissa avajaiset on saatu vauhtiin. Nyt saavuttiin Jyväskylään ja Hulettie 2, jossa on tällä viikolla torstaista lauantaihin KH Koneet Gruppin avajaiset. Meillä on Mikko Myyrä haastattelussa. Morjes Mikko. Morjes, morjes. Aika mahtavat tilat teillä täällä Jyväskylässä nyt. Nyt on hyvät tilat jo. Porukkaakin on ollut mukavasti liikkeelle. Teillä on aika kova päivä. Ensimmäinen päivä on nyt niin kuin vähän loppusuoralla torstai, niin aika mukavasti ilmeisesti on ollut väkeä. Joo. On tosi hyvin käynyt porukkaa. Paljon tuttuja ja tuntemattomia. Jos puhutaan vähän näistä tiloista, niin jos verrataan entiseen, niin voiko niitä edes verrata? No ei voi verrata. Nyt meillä on kaikki kunnon huoltotilat ja pesutilat ja toimisto- ja myyntitilat. Tämä on kyllä iso kehitys ja parannus edellisiin tiloihin. Ja mikä parasta, niin nyt saadaan koko Gruppin toiminnot vähän niin kuin saman katon alta. Joo. Yhtenäistetään toimintoja entisestäänkin. Ja pyritään siihen, että ollaan vaan yksi iso toimija. Totta, aika voidaan sanoa jo niin kuin palvelukeskuksesta puhua, koska täältä löytyy niin kuin konemerkkejä, löytyy Wackeria, Janmarie, Krameria, Kopelkoa plus vuokraustoiminnot. Joo, ja sitten vielä lisänä varustekauppa sitten, että meillä on kaikki kaupat ja aurat ja kaikki tarvikkeet, mitä koneisiin tarvii, niin löytyy kanssa täällä. Eli varustekaupan valikoimaa kasvatetaan nyt, kun tiloja saatiin lisää. Kyllä. Jyväskylä on ollut vahvaa aluetta ainakin Kopelkon osalta, niin minkälaisena näet tämän Jyväskylän niin kuin yleisesti? Tai Keski-Suomen puhutaan näin. No siis kyllä mun mielestä kaikilla meidän alueilla niin tullaan kasvamaan kyllä entisestäänkin. Ja toivotaan, että saadaan varustekaupan myyntiä ja huoltotoimintaa ja koneen myyntiä kaikkia kasvatettua. Kiinteistä hoitopuolellahan me ollaan kanssa Kramerin osalta hyvin vahvoja. Ja nyt löytyy heille niin kuin yksi paikka, mistä saa kaikki. Kyllä. Tämä Hulettie on aika keskeisellä paikalla tässä Laukaantien läheisyydessä, niin tässä on raskaan kaluston muutakin toimintaa, niin tähän varmaan pikkuhiljaa rupeaa keskittymään myös tämä konepuoli. No joo, täällä on kaikki nämä isommat toimijat, jotka ovat samalla alueella. Ja hyvä paikka, lyhyet yhteydet joka suuntaan. Minkä verran teillä on henkilökuntaa tässä? Ilmeisesti vanha henkilökunta siirtyy kokonaisuudessaan tänne. Joo, 15 henkeä meillä oikeastaan tässä. Ja varmasti helpottaa tämä huoltohallin koon kasvaminen, niin pystytään huoltamaan niin asiakkaiden kalustoa, käytettyä kalustoa, kuin myös renttipuolen tavaraa. No niin, joo, kaikkia. Kuinkas toi vuokrapuoli tässä Jyväskylän seudulla, niin mitenkä se on ottanut tulta alle? Hyvin ottanut. Sekin puoli kasvaa koko ajan ja aika paljon meillä on kiokalustoa siinä. Ja lisää tulee vaan. Jos otetaan koneista vielä vähän, niin minkälaiset koneet on tässä niin kuin tällä alueella niin kuin se ykkösyyttä? Onko se joku koko luokka vai? No siis varmaan tuommoinen 5-8 tonnia kaivinkoneet renttipuolella, niin ne on kaikista suosituimpia. Ja niitä eniten. Ja sitten on talvisaikaan pyöräkoneet. Nekin varmaan pyöräkoneet mennään vähän sieltä niin sanotusti isommasta päästä, jos mietitään Krameria ja Wackeria, niin no joo, niiden isommasta päästä. Joo, on siellä 8 tonnin, 10 tonnin koneita. Teillä tosiaan avajaiset jatkuu vielä perjantaina 9-17 ja lauantaina 10-14, niin
ehdottomasti kannattaa tulla tutustumaan teidän toimipisteeseen. Täällä varmaan on konetarjouksia ja muutakin. No niin, kaikkea löytyy ja huomenna on taas puolikas sikaa ja lavantaina ja sieltä vähän juotavaa löytyy ja hyviä tarjouksia. Eli ehdottomasti suunta huomenna ja lauantaina Hulettie 2 Jyväskylä. Kyllä. Kiitoksia Mikko. Kiitoksia. Ja totta kai varustekauppa on hyvin vahvasti mukana täällä Jyväskylän uudessa toimipisteessä, myös avajaisissa, mutta myös jatkossa. Kyllä, meillä on siis varustekauppa koko valikoima myös saatavilla Jyväskylästä ja uusia toimitiloja ja muita, niin saadaan entistä enemmän palveltua asiakkaita myös Jyväskylän seudulla sekä Keski-Suomessa. Ja tuotiin muutama tarjous tuolta tänne, on käyttämätöntä kärkikippikauhaa vuoden 2019, nyt halpaan. Alennushinta 3690, talvi nolla. Kiinnikettä ei ole, se joutuu itse leipomaan, mutta kyllä toimii ja on hyvä tuote. Ja edullisesti lähtee? Se lähtee edullisesti, tuolla on OVH 5200 talvi nolla. Eli nyt kannattaa olla tosi nopea ja tulla tänne perjantaina tai lauantaina vuodelle, sitten ei lauantaina enää ole täällä. On, mä veikkaan, että huomisaikana myydään, kannattaa olla nopea ja ensimmäinen toistaiseksi. Eli ehdottomasti suunta tänne. Kiitos Miika. Ja totta kai kun KH:lla ollaan, niin aina on jotain uutta. Nyt on ihan uusi juttu, Pronarin kierrätyslaitteet. Juhan Seikola, minkälainen merkki ja minkälainen laite meillä on kyseessä? No meillä on nyt tosiaan tullut uutena lanseerauksena täällä Jyväskylän toimipisteen avajaisissa niin nämä Pronarin erilaiset kierrätyslaitteet. Ja siellähän on vanha valmistaja, jolla löytyy, meillä on tässä nyt esillä rumpuseula pidemmällä rummulla ja sitten meillä on matalakierroksisia murskia, siellä on myös tasoseuloja ja sitten on tämmösiä kasakuljettimia. Pronarhan on iso yritys ja he tekee myös maatalouteen aika paljon tavaraa, mutta heillä on oma tämmönen niin kuin kierrätyslaiteyksikkö sitten, mikä pelaa näitten kanssa. Ja siellä on aika paljon valinnanvaraa sitten tämmöiseen niin kuin, kierrätystarpeeseen. Miten sä näet, että tää istuu KH-Koneet Groupin valikoimaan? No, tätä on nyt Ruotsissa niin vuoden verran harjoiteltu ja siellä on dedikoitu myyjä ja ollaan saatu jonkunnäköistä menestystä, että olisiko kohta 10 kunta laitetta myyty sinne. Ja sieltähän se sitten niin kuin seuraa tänne Suomeen ja mä uskoisin, että me pärjätään kyllä tällä Pronarilla aika pitkälle täällä Suomen markkinalla. Et nyt on jännä nähdä, kun lähdetään rakentamaan tämmöistä uutta. Siis Pronarillahan on ollut aikaisemmin maahantuotiin myöskin Suomessa. Mutta nyt kun päästään, on jonkun kaltaista pohjaa ja päästään tähän niin kuin KH-koneet tyyliin hoitamaan tätä eteenpäin, niin se on nyt oikein innolla odotetaan, että mitä rupeaa tapahtumaan. Eli voidaan sanoa, että oranssia koneita rupeaa pikkuhiljaa näkyy aika paljonkin täällä. Toivottavasti. Eli tässä on meillä rumpuseula, joo, mikä on teillä esillä täällä, niin onko se kuinka herättänyt mielenkiintoa, että on vähän ensimmäinen päivä rupeaa olemaan takana? No siis on käynyt porukkaa katsomassa ja ihmettelemässä tietysti tämmöinen tela-alustainen iso värkki, niin herättää jo koko konseptipuolessa kiinnostusta. Mut sitten on käynyt semmoisia ihmisiä, ketkä multaa tekee, niin katsomassa myöskin ja tutustumassa laitteeseen. Ja ainakin tällä tavalla, vaikka meillä on sitä työkäytössä nyt vielä keritty pyörittämään, eli varmaan ruvetaan järjestämään tuossa näiden messujen jälkeen, niin sitten koeaan jo kiertuetta ja muuta, niin nähdään sitten oikein niin kuin tosi toimissa värkki. Mutta tällä tavalla niin positiivista palautetta ja semmoista toiveita herättävää on ollut kyllä nämä asiakaskommentit, kun ollaan käyty ja katsottu tätä vähän läpi. Ja tämän avulla teidän asiakkaat pystyy monipuolistamaan omaa toimintaansa. Kyllä, se on niin kuin juuri näin, että se on monessa paikassa ja varsinkin sitten purkupuolella, niin meillä on siellä on sekä tela-alustaisia ja on pyörä-alustaisia, sitten on tommosia vaihtolavan siirrettäviä pikkumurskia, niin tiettyihin kierrätyskohteisiin ja purkutyömaille, niin pystytään siinä jo sitten paikan päällä niin jalostamaan sitä materiaalia vähän pienemmäksi. Eli jos tällaista haluaa nyt nähdä, niin kannattaa ehdottomasti suunnata tänne Jyväskylään perjantai, lauantai tai sitten ottaa teihin myyjiin yhteyttä, niin kerrotte, missä se tämän jälkeen liikkuu. Joo, juuri näin. Selvä, kiitoksia Juha. Kiitos. Siellä missä on hyvät uutiset, niin siellä on myös tiiliristi, vai mitä Jaakko? Morjesta, tottahan toki. Ja nyt ollaan täällä aika hienossa säässä Jyväskylässä KH-koneiden avajaisissa, niin te jaksatte kiertää paikasta toiseen.
tottahan me jaksetaan. Ja mikä se mukavampaa olla täällä yhteistyökumppaneiden isoissa tapahtumissa mukana? Aika hienot tilat KH-koneet on tänne pistänyt tänne Jyväskylään ja tänne vihdoinkin saadaan tällainen konekaupan keskus. No täytyy sanoa, että kyllä on komeat puitteet ja asianmukaiset vehkeet. Mitäs teillä on Steelbristillä ollut täällä esillä ja mitkä olisi niinku sellaisia juttuja, mitkä sopii tähän niinku esimerkiksi Kopelko ja Janmari vakkeriosastolla? No tässä on ensimmäisenä tuo TCX tuossa pikku Kopelkossa kiinni, eli meidän kallistuva liitin. Painoin syliterillä painaa alle 30 kiloa. Kätevä. Sitten tässä on XT-rakkonen, eli meidän kalliston pienin pyörittäjä. On kyllä pienen koko. Joo, tää on tuonne 2,5-tonniseen koko luokkaan. Sinnekin halutaan pikkuhiljaa enemmän ja enemmän sitä pyörittäjän mukana tulevaa monipuolisuutta. Joo, se tekee kyllä koneesta, niin kuin pienestäkin koneesta, niin enemmän käyttökelpoisia sitten moneen hommaan. No äkkiseltään voisi sanoa, että ilman pyörittäjä on vähän sama kuin yrittäisi kauhoa soppaa suuhun rännepakinissa. Niin se ei vaan liiku mihin. Se ei vaan liiku. Kyllä se onnistuu, mutta siinä kestää hiukkasen kauemmin. Ilmeisesti Euroopassakin tämä on jo pikkuhiljaa tajuttu. Pikkuhiljaa ruvetaan tajumaan, että tällä hetkellä niin kuin esimerkiksi Puola on aivan räjähdysmäisessä kasvukaudissa. Siinä on paljon tullut infrarakentamista ja kehittymistä. En nyt saattaa olla, että idän tapahtumissa on sitten jotain osviittaa myös tähän rakentamiseen, mutta siellä on hyvä puukin päällä. Jyväskylän seudulla tässä Keski-Suomen alueella tapahtuu paljon muutakin, eli Metko on samaan aikaan käynnissä. Me hypätään itse asiassa takaisin tästä sun jälkeen takaisin Metkoon, niin mitenkä Steelbristin Metkossa? Te varmaan näytte siellä aika monessa koneessa. Me ollaan valveutuneiden yhteistyökumppaneiden Suomessa kiinni. Ja tuleeko itse käytyä viikonloppuna siellä? Kyllä mä sinne lähden itsekin. Selvä, kiitoksia paljon ja kiva oli taas nähdä näillä ja nähdään seuraavassa paikkaa varmasti. Kiitos. Näyttelysyksy on saatu kunnolla vauhtia. Pari viikkoa sitten oltiin Power Truckissa. Täällä on tietenkin Härmästä kova porukka, Powerin järjestäjät. Niin siinä niin teillä oli historiallinen näyttely, niin Juha, teillä oli väkeä. Hyvin oli väkeä, että kelit, ennusteet oli tietysti vähän haastavat, kun vettä luvattiin koko ajalle, mutta ei silti tullut vettä koko tapahtuman aika ja ihan hyvin oli porukkaa viime vuoden tapaan ja ennätysmäärä oli osastoja ja autoja, että hieno näyttely saatiin kyllä aikaiseksi. Eikö Härmäs ole aina hyvät kelit? Sato tai paisto? Härmäs on aina. Kukas Hannele, niin siinä noin 20 juhlanäyttely on takana. Ja ei tästä ole kovin pitkä, kun ollaan taas elokuussa, vuosi menee. Niin millä fiiliksillä? Onko takki tyhjä tosta vai tuleeko hieno näyttely ensi kesänäkin? Tulee hieno näyttely ensi kesänäkin. Että ei mitään. Vähän vielä nyt pitää kuitenkin tätä vuotta tässä käydä läpitteen. Mutta kesää ja elokuuta kohti. Ja sitten Rami on tietenkin ollut mukana aina näyttelyjärjestäjä, mutta jutellaan sunkaan vähän vielä vakavampiin. Niin se on tuo metsäteollisuuden kuljetuksissa, on Tynielän kuljetukset ollut aina, niin kuinka siellä sahapuoli ja muuta, niin kuinka syksy? No toivotaan parasta, mutta kyllä tuo vähän rauhalliselta näyttää nyt tällä hetkellä, mutta katsotaan mihin maailma menee. Sodat loppuun se nuo, niin alkaisi vienti vetämään sitten taas paremmin, mutta nyt mennään näin. Mutta en tiedä sitten miten kauan. Mutta yksi asia, mikä on varmaa, niin meni maailma kuinka vaan, niin ensi elokuussa, niin Power Truckissa nähdään. No joo, se on. Siellä nähdään. Liikkuvaan kalustoon, niin sinne tarvitaan sitten aina varmasti erilaisia varaosia. Ja Skupa on 20 vuotta Suomessa tarjonnut ja tarjoaa tietenkin edelleen ja jatkossa niin hyötyajoneuvoihin sekä OEM-laatua olevat tarvikeosat, että sitten ihan alkuperäiset valmistajien osat. Niin Jyrki, te olitte joku viikko sitten Power Truckissa, niin te olette ruvennut nostamaan kovaa profiilia. Joo, meillä on juhlavuosi tulossa ja halutaan olla paremmin esillä ja aikaisemmin on neilta oltu ehkä eri tavalla liikkeellä, niin nyt enemmän aktiivisesti näin messuilla ja varsinkin täällä sitten Metkossa, missä on ammattilaisia paljon liikkeellä, niin täällä on tärkeää olla paikalla. Ja halutaan tarjota kaikkia niitä mahdollisia tuotteita, mitä meillä on myynnissä. Aikaisemmassa elämässä tässä on sellaisia brändejä ja sellaisia mahdollisuuksia, että
pelkästään yhtä noista, niin olen myynyt 5 vuotta niin kuin yli 1 000 000 eurolla. Ja sitten siinä on 2 brändiä, missä mä oon myynyt kytkimiä niin 100 000 eurolla. Ja sitten sieltä löytyy yksi punavalkoinen brändi, myös mitä on myynyt vanhassa elämässä todella paljon. Ja sitten tässä porukassa on niin, että minä en ole yksin, vaan meitä on 6 muutakin. Ja kun meillä on juhlavuosi ensi vuonna, niin meitä ei varmaan ole ensi vuonna 6, vaan meitä on sitten 2 tai 3 tai 4 enemmän. Ja sitten Skupahan on fyysisesti tietenkin läsnä niin, että teillä on Vantaalla Suomen päävarastoa, kun taas muuten Suomessa teillä on paikat. No meillä on paikkakuntia, niin alkaen Rovaniemeltä alaspäin, ja niin ollaan Turussa, Tampereella, Joensuussa, Lappeenrannassa ja sitten Lahdessa, Kokkolassa ja muualla. Eli siellä on ihan fyysiset myymälät ja paikallisvarastot? Joo, kyllä, paikalliset varastot, ja kuka tietää, jääkö se tähän. Ja sitten Vantaalla tosiaan Suomen tuo keskusvarasto, ja sitten kumminkin niin teidän ihan päävarasto, niin sieltä löytyy sitten osia muuten vallan paljon, niin missä se sijaitsee? Meidän jättivarasto, päävarasto, pääkonttori sijaitsee Vilnassa hyvin sopivalla etäisyydellä Suomesta. Tietenkin korostetusti pääkaupunkiseudulla tavarat on huomenna siellä. Et kun nyt kun ollaan täällä vähän kauempana pääkaupunkiseudusta, niin se ei välttämättä aina tule huomiseksi. Joo, mutta lähes. Lähes huomiseksi tulee. Ja eli saatavuus on tätä kautta hyvä, koska meillä on hyvä saatavuus ja Suomessa valmiiksi. Mutta sitten Vilnasta, niin meillä on ihan jättivarasto ja nämä kaikki tuotemerkit. Jos tässä yhteensä mainitussa tuotemerkissä oli 20 000 nimikettä saatavilla, niin paljonko näissä on yhteensä sitten? Että... Joo, ja ne löytyy sieltä. Ja sitten toki tuo vahva kansainvälisyys ja laajuus, niin eikö se näy kumminkin tänä päivänä melko tärkeässä asiassa, eli osien hinnassa? Meillä on siinä mahdollisuuksia ja meitä kiinnostaa myös sellainen kauppa, mikä ei ole tulossa huomiseksi, vaan missä on vähän enemmän aikaa laskea. Eli niin, kaikki tarjouspyynnöt tänne vaan, että otamme selvää, että niin voidaanko olla mukana ja pärjätäänkö hinnoissa. Ja Powertruckissa teillä oli tosiaan ihan kuhina-asia osastolla, varmaan kaupallisesti meni oikein hyvin, mutta sitten Metko, niin edelleen mennään kumipyörillä, mutta täällä on tietenkin tuo käyttäjäkunta, niin mennään vähän sinne järeempään päähän. Niin esimerkiksi puutavara-autoilijat, niin minkämoinen asiakaskunta ja potentiaalinen kasvu siellä on teillä varausissa? No historiallisesti omasta kokemuksesta ja muiltakin kuultuna, niin puuauto kuluttaa 3 kertaa enemmän varausia kuin normaali auto. Ja jos yrittäjillä on 5 puuautoa, niin sehän tarkoittaa sitten hyvin merkittävää asiakasta jo tällä hetkellä, että olemme kiinnostuneita sellaisista asiakkaista. Sinne tosiaan pystyy tarjoamaan nämä tarvikeosat OEM-laatua, sitten ihan noi orkisosat vielä, ja hinnat on sitten, koska kustannuspaineja seletään kovasti. Joo, meillä on siinä varmasti niitä. Varsinkin jos on yrittäjällä sellaista tarvetta, että niin ei tarvitse sitä osaa huomenna, vaan on jotain osia, mitä hän haluaa myös pitää niin kuin pysyvästi itsellä, niin silloin me ollaan varmasti vahvoilla. Prosessi voi olla joskus niin hitaampi, eli sitä pitää vähän pureskella yhdessä. Joo. Mutta meillä on varmasti kaikki edellytykset pärjätä siinä kilpailussa. Ja tässä on Metkos menty ekaa päivää aika pitkälle, niin onko varaosa kiinnostanut, vai katsotaanko tuolla vaan ponsseja DR-jä? Kyllä täällä katsellaan, täällä ala on hyvin tuttu. Tietenkin täällä on nyt paljon minulle uusiakin yrityksiä, mutta niin joka tapauksessa kyllä tämä on ollut nyt jo muutamassa tunnissa niin erittäin hyvä messu. Eli tämän pöydän ääressä on tehty muutakin kuin pidetty uutislähetystä, että on tehty kauppaa. Ehdottomasti. Ja kynis on vielä virtaa, että tänne voi ilmeisesti tulla vielä allekirjoittamaan tilauksia. Kyllä, kyllä. Ei muuta, Jyrki, kun niin tsemppiä, se on hienoa, että nostatte kovaa profiilia, ja me nähdään varmaan lukuisassa tapahtumissa jatkossa. Ja juhlavuosi ensi vuonna, niin silloin me ollaan kyllä esillä. Eli jonkinmoiset bileet on tulossa? Kyllä. Hyvä, kiitos. Ja Minna on täällä esittelyhyllyn vieressä, niin tässä katon niin hyllyä, niin täällä on melko tuttuja logoja, niin teiltä tosiaan löytyy sitten ihan nämä alkuperäisvalmistajan alkuperäisosat myös näiden OEM-laadun tarvikeosien rinnalla? Joo, kyllä alkuperäisosia löytyy ihan näihin isoimpiin ja tunnetuimpiin brändeihin. Ruotsissa ollaan myös vahvasti näytillä. Eli tosiaan on sitten autot tehty Saksassa tai Ruotsissa tai Italiassa tai missä lie, niin ei muuta kuin alkuperäisosat myös Skupalta. Joo, kyllä meillä on aina valinnanvaraa, että haluttiin sitten tarviketta tai alkuperäistä, niin meidän varastoista löytyy ihan mitä vaan. Eli hintalaatusuhde on kunnossa, että siinä voisi itse laskeskella. Mitä kannattaa kiinni laittaa? Kyllä, kyllä, juuri näin. Kuinkas Metko? Oikein hienosti on alkanut messut, että täällä on väkeä ja vilinää riittää, koneita on pihat täys, että
vielä ei ole ehtinyt paljon katsoa, mitä kaikkea täältä löytyy, mutta... Eli varaosakaupassa on vauhti päällä. Juu, kyllä, kovaa mennään. Hei, painakaa osaa maailmalle. Jes, kiitos oikein paljon. Sitten tietenkin varaosien lisäksi niin autot tarvii voiteluaineita ja öljyjä, niin Niko, niin jos on tukkiautoilija voitelua vailla, lähinnä auto, niin onko Skuballa ratkaisu? No, Skuballa löytyy ratkaisu luonnollisesti sen auton ihan niin kuin öljyn tarpeesta, rasvauksen tarpeesta. Ne on varmasti kilpailukykyisen hintaisia ja aina virallisesti hyväksyttyjä. Mutta sen lisäksi me voidaan öljyn kanssa laajentaa niihin mettäkoneisiin myös, mitä heillä on käytössä. Ja niissähän vasta sitä öljyä on. Tilavuudet on hemmetin isot, letkuja jos pamahtelee, se tarvitsee nopeasti. Me voidaan palvella tässä kaikessa. Pieni tai iso määrä meiltä löytyy. Ja hyvillä toimitusajoilla ja niin kuin Skuban tyyliin, niin hinnat on varmaan jiiris. Hinnat on erittäin hyvät ja toimitusajasta sen verran, että jos meillä päävarastossa sitä on, niin se on noin 2-3 arkipäivää, niin se on teillä. Määrä kuin määrä. Ja voi tilata ihan pikkuastioita tai sitten ihan niin kuin rekkatolkulla. Voi tilata vaikka 1 litran pöntön tai säiliöautollisen, kyllä me järjestetään. Joo, ja brändit on niin kuin näistäkin näkyy ihan maailman huippuja. Brändejä löytyy siitä muutamia tuolta. Hattuhyllyltä löytyy vähän vielä lisää, niin, mutta kaikki jos oltaisiin otettu mukaan, niin ei meillä olisi tässä tilaa olla muuten ollenkaan. Eli Skuballa voitelu pelaa? Kyllä, kyllä vaan. Nyt sä voitelit juuri niin toimittajat Skuban karkilla vielä, mutta niin, sitten täällä on myös arveontaa öljyön ympäriltä. Nyt kun ollaan torstais, niin perjantaina lauantaina ehtii vielä tulla, niin osallistuu voitelukisaan. Jos keskusvoitelu rasvaa yhtään kuluu, niin kannattaa tulla osallistumaan. Huomio puutavara-autoilijat, nyt on aika laittaa kuormatilat kuntoon. Tilaa markkinoiden tilavimmat Terminator XXL-pankot Metko-tarjoushintaan pihaan toimitettuna. Pankot saatavilla kaikissa väreissä sekä nyt myös kuumasinkattuna. Soita numeroon 050-412-9024 ja nosta puunajon kannattavuus uudelle tasolle. Ja mitä olisi suomalainen puutavarakauppa ja metsähallinta ilman kunnon laitteita ja niitä saa tästä viestilaitehuollosta? Morjes Jori. Moi moi. Mitäs sulla on täällä tällä kertaa esillä? Täällä on jotain aivan uutta kädessä. Joo, tässä on tämmönen senttimetritarkkuuteen pystyvä kännykkä, jolla saa pari sentin tarkkuudella paikkatietoa. Toki vaatii RTK-lisenssin siihen lisäksi. Mutta hintaluokka siellä vähän toista tonnia, 1295 maksaa alvi nolla tämmönen laite ja lisenssi maksaa Carreralla 800 vuosi. Voi käyttää kaikkia Android-sovelluksia, karttasovelluksia ja sitten on tämmönen Landstarin karttasovellus lisäksi, joka on 495 vuodessa alvi nolla. Joo, otetaan, tai se ei vuodessa, vaan ikuinen lisenssi 495. Otetaan nyt sitten vielä tähän näin, että mikä se tämmöinen käyttäjäryhmä mahtaisi olla sitten tämmöisen tarkkuushommeen. Varmaan, jos ollaan täällä ammattilaiden puolella, niin ihan vaeltaja ei tällaista välttämättä niin tarkkaa tarvitse. No ei, mutta tämmöiset niin kuin metsäsuunnittelijat, isommat metsäfirmat, hakkuukonefirmat ja muut, jotka haluaa tarkkaa paikkatietoa. Katsoa rajoista, ettei mene naapurin puolelle kaataa puita. Niin jos se ihan senttimetritarkkuudella on, niin siellä voidaan mennä sitten vähän niin kuin edustellaan jyviä akanoista jo kyllä, sitten palstoreunalle. Että... Näin joo, ja siinä justiin tuossa yksi yrittäjä sanoi, että kun täytyy jättää 5 metrin suojavyöhykkeitä välille, niin tällä päästään niin ainakin uskaltaa siihen 1,5 metriä mennä lähelle rajaa. Eli sillä puolella on niin sanotusti tarkkuus kunnossa. Sitten kun mennään tänne muuhun konepuolelle, niin teillähän on saanut jo pitkään Panasonicin uudet ja käytetyt laitteet tänne metsäkoneisiin ja puutavara-autoihin, mikä tietenkin tarkoittaa silloin, että nämä on osa sitä rahantekoketjua. Kyllä. Ja siellä kestävät laitteet ja kovat koneet, niin kuin nimessä lukee, niin on tärkein ryhmä. Mikäs tällaisten laitteiden, monelle tietenkin puhutaan taas läppärit ja kulutuselektroniikka on tuttua. Nämä taitaa poiketa kuitenkin, vaikka hieman samalta näyttää, niin tämmöistä kotitietokoneista ja läppäreistä toiminnolta. Joo. Ja ainakin rakenne näyttää sille, että kestää vähän kovempaakin käsittelyä. Kestää sitä justiin sitten niin kuin talvella lämpötilan vaihtelua ja tärinää ja kaikkea. Eli näistähän on niin kuin, vähän niin kuin kaksi ryhmää. On rukkeroidut PC:t ja semirukkeroidut
mettäkoneisiin menee näitä rukkeroituja laitteita, uudet ja käytetyt. Ja sitten semirukkeroituja käytetään lähinnä tuolla puutavara-autoissa. Että siellä nyt on jo ilmajouset, että siellä kestää vähän miedommatkin vehkeet. Mikäs tällaisten koneiden, nykyään on totuttu, että kaikki laitteet menee vanhaksi vuodessa tai puolessa vuodessa ja pahimmillaan pitää olla uusi malli, niin näissä on varmaan tämmöinen käyttöikä kumminkin, vähän puhutaan vuosista ja pidemmistä ajoista. Joo, tuossa oli yksi kaveri, joka oli ostanut aikoinaan tuosta uutena multa tuommoisen CF19, sen Panasonicin, niin se soitteli kerran tässä, että on näppiksen johto vähän rispaantunut, että pitäisi saada uusi näppis, niin mä rupesin juttelemaan, että milloin mä kävin siellä. Se sanoi, että no, kun hän haluaa tätä ajokonetta pitää eläkeikää asti, niin katsottiin, että se on 13 vuotta ollut kesät talvet siellä paikalla ja vielä toimi. Mites sitten, kun tulee tämmöisiä hetkiä, että halutaan ruveta konetta sitten uusimaan ja muuta, niin onko se sitten asiakkaalle tavarat käteen ja goodbye vai oleeko asennus paikan päälle? Kyllä, asennetaan tarvittaessa paikan päälle ja moni se haluaakin tehdä ja sitten myöskin on semmoisia kohteita, mihinkä tarvii lähettää vaan sitten laite ja asiakas laittaa itse sen. Ja monella voi olla myös vanha laite, mikä on samaa sukupolvea, että esimerkiksi on tuommoisia CF19, mikä on täällä päin. Sitten niin siellä myös on esimerkiksi Pro Silvalla on ollut kauan aikaa tämmöisiä käytössä. Ne tilaa näitä vähän uudempia laitteita sinne tilalle. Ja sitten kun mennään tietenkin, kun nimessäkin lukee, että viestilaitehuolto, niin näin varmaan ikuisia laitteita on, niin näitä pitää välillä myös huoltaa. Ja kyllä. Ne palvelut onnistuu sitten tietenkin teidän kautta varmaan. Joo, kyllä. Kyllä onnistuu huolto, että meillä on Äänekoskella huolto ja sitten kaveri, joka on siellä asentajana, niin laittelee ne kaikki metsäyhtiöiden ohjelmat kuntoon sinne valmiiksi, ettei tarvii asiakkaiden niitä laittaa. Ja autetaan asiakasta niin kuin loppuun asti ja laitteisiin tulee takuu ja etätuki tulee laitteisiin, mistä päästään koneisiin sitten käsiksi etänä. Mitäs tällä hetkellä, kun lähdetään uusia ohjelmia, varmaan uusiutuu ja tulee koko ajan lisää, niin kuinka paljon ne toimii taaksepäin laitteissa, jos on vähän vanhempi laite, vai tarkoittaako se aina sitten, että uutta läppäriä aina kun järjestelmä tulee? Niin? No kyllä näillä Windows 10 laitteilla pääsee aika pitkään, vaikka sanotaan, että Windows 10 lisenssi päättyy jossain vaiheessa. Mutta edelleenhän siellä on mettäkoneissa esimerkiksi Windows 7 käytössä. Ja niin just jotta. Mutta sitten ollaan myös tehty sitä, että jos siellä on metsäyhtiöissä tai metsäkoneissa noita XP ja Windows 7 laitteita, niin ollaan laitettu tämmöisiä Windows 10 laitteita rinnalle, että ne toimii siellä yrittäjillä logistiikkapäätteinä ja se keskustelee mettäkoneen tietokoneen kanssa ja asiakas pääsee paljon halvemmalla silloin jatkamaan sitä mettäkoneen. Ei tarvitse PC:tä uusia mettäkoneeseen välttämättä. Eli viestilaitehuolto, niin kuin nimikin sanoi, niin kone teiltä, niin viesti kulkee sitten laitteiden ja koneiden ja palveluiden välillä. Näin on. Sitten tässä kyllä vielä heräs tässä lopuksi, niin laite tästä pöydältä. Nyt täytyy sen verran sanoa, että puut tunnistan kuvasta, mutta muuten on mielenkiintoinen. Niin kerropas, mikä on tämä? Tämä on tuommoinen mittalaite. Pietarsaarelainen kaveri, joka on kehittänyt tämän ja tämä on logmitti, niin kuin kuvasta näkyy ja me toimitaan yhteistyössä ja aika paljon on semmosia, siellä on vanhoja motomitteja ja muuta, että mettäkoneessa on toimiva koura edelleen, mutta mittalaite on porsinut jostain syystä, ettei toimi enää, niin sen pystyy korvaamaan tämmöisellä yksinkertaisella isäntälinjan laitteella, eli tällä pystyy apteeraamaan puut ja niin, eli tämä on tämmöinen jälkiasennuslaite. Kyllä. Niin, se käy kouraan kuin kouraa, että saadaan siinä ohjelmat kaikkiin kouriin olemassa. Eli tämmöisenkin asennuspalvelut teidän kautta sitten on mahdollista saada ja sieltä kyllä yhteistyökumppanin kautta. Näin on. Siinä oli oikeastaan nyt sitten varmaan tämän puolen kuumimmat uutuudet, vai oliko siinä kaikki? Vai onko sulla vielä joku erikoishomma, messutarjous esimerkiksi, siinä on Metkossa kävi vielä? Joo, eli tuommoinen FZ55, ihan uusi laite, niin sieltä tulee alennusta 15%, jos tässä ottaa messun myötä yhteyttä tai messujen jälkeenkin ensi viikolla, niin onnistuu. Ja
näistä laitteista yleensä, niin tässä ollaan pyritty niin kuin semmoista 10-15% antamaan sitten alennusta laitehankinnoista messutarjouksista. Eli nyt sitten niin sanotusti ostamaan paljon laitteita, ja tuossa näyttelevä, että pyytäjä ja ostajia kesken arvotaan tässä Toughbookin, niin saattaa olla hyvä ehkä itsekin osallistua tuohon arvontaan. Kyllä, kyllä. Ja tulkaa tekin osallistumaan. Ei muuta, kiitoksia sulle, Juri. Kiitoksia. Joensuun miehet on lähtenyt tietenkin Metkoon, niin kuinkas ProTrackilla, niin minkämoinen kesä on ollut? No kiitos kysymystä. Kyllä meillä on töitä hyvin ollut ja ei siis siinä sivussa kehitetään hommia, niin ihan täysin on kyllä. Eli te teette siellä autojen huoltoja hyvin laajasti, kuljetuskalustoa ja asennatte varusteluja. Joo. Ja nostureita ja muuta. Joo, ja lainettiin korjaamoon, niin kyllä on niinku tekemistä on ollut ja toivottaa, että talvelle on myös, että ei laiteta laitoksia kiinni, mutta se olisi meidän. Ja sitten sä oot innokas moottoripyörä ja polkupyörämies, niin Gaskasin kauppaa tehdään siellä kanssa. Niin kuinka tuo pyöräbisnes on, kun mikä aika hyvä indikaattori ehkä tähän talouteen? No niitä menee, työsuhdepyöriä menee suht hyvin, että ei kun vaan yrittäjät, työntekijöille työsuhdepyörät, niin se on, pitää miehet virkeä. Joo, pysyy äijät tikisiä, rouvat ja neidit, niin se tuo virtaa kaikille, niin ei muuta kuin pyöräkaupoille. No niin, kiitos. Kaukon Oy Kontiolahdelta on tuonut Metkoon todella mielenkiintoisia erilaisia säiliöratkaisuja. Niin Asko, teillä on pitkä historia kotimaisena valmistajana, niin kerros vähän taustoja. No, Kaukon Oy on perustettu vuonna 1989 ja on alusta alkaen valmistanut tämmöisiä niin sanottuja IBC-pakkauksia etupäässä teollisuuden tarpeisiin erilaisiin kuljetusjuttuihin niin kemikaaleille kuin maaliteollisuutta, painoväriteollisuutta, elintarviketeollisuutta ja monen muu. Ja nyt sitten tässä muutaman viime vuoden aikana on lähdetty kehittämään tämmöisiä niin kuin urakoitsijaa ratkaisuja. Ja nyt sitten tässä meillä on niin kuin aivan kumouksellinen uuden uusi IBC-säiliö polttoaineiden kuljettamisen siinä mielessä, että tätä voidaan niin kuin laillisesti kuljettaa kahdessa eri asennossa. Joo. Ja ajatus on siinä, että tämä kuormatilan hyödyntäminen tapahtuu maksimaalisesti siten, että esimerkiksi umpipakettiautossa voidaan tämä laittaa niin kuin kapeampi sivu alaspäin ohjaamo seinää vasten, tai sitten pikapilla vailla tälleen matalaksi, että tämä on niin kuin lappeillaan. Ja maksimitilavuus on 500 litraa. Ja toinen koko on 300 litraa. Ja tämä on hyväksytty kakkospakkausryhmä. Eli se tarkoittaa sitä, että vapaa-rajan puitteissa saa kuljettaa 333 litraa bensiiniä myöskin. Ja sitten tämän, että tätä voi asemoida eri asentoihin, niin tämä on tällaisten niin kuin rosteriteräskehikkojen, pyöreiden putkien, vähän niin kuin sisällä tämä säiliö. Joo, tämä on hyvin kompakti rakenne ja siinä niin mielessä. Turvakaaret. Tämä on niin kuin turvakaaret ja käsittelykehikko. Tämä niin kuin lepää tämän kehikon varassa kaikissa asennoissa, että tätä voidaan niin kuin nostaa sekä ylhäältä että myöskin trukkisorpilla tuolta alhaalta. Ja sitten jos jotakin lisälaitteita muita halutaan, niin tähän, niin kuin tähän putkeen on hyvin helppo kiinnittää kaikenlaisia muita tämmöisiä ratkaisuja. Tämä on hyvin kevyt, tyhjä paino 70 kiloa. Eli tämmöisen 1000 kilon pick-upin kantavuudella voidaan kuljettaa kahta tämmöistä pystyssä. Se kestää kaksi vielä. Kestää, kun se oma paino on niin pieni, niin se 1000 kilon kantavuus ja 1000 litran vapaa-raja eivät ylity. Oletteko te toimittanut näitä jo loppuasiakkaille? Tämä on aivan brand new. Ja tämä on nyt Metko niin kuin maailmanuutuus. Tämä on niin kuin maailmanuutuus Metkossa. Tämä on tämän viikon maanantaina läpäissyt viimeisen tyypin hyväksyntätestin. Joo, nyt on Metkossa varmasti uutta. Tämä on aivan varmasti uusinta, mitä löytyy. Ja siellä on sitten niin sama versio. Sama niin versio, 300 litrasena tuossa. Okei, niin että se on eri kokoinen. Mitäs kokoja näitä tulee olemaan? Tämä on niin kuin tulee olemaan vaan tämä 500 ja 300. Ne on ne yleiset, millä pärjää. Niin, ja nimenomaan tuo, että se on niin kuin, sillä voi kuljettaa bensiiniä justiin sen vapaa-rajan puitteissa. Joo. Eli tosiaan tämä on urakoittajapuolelle kova juttu ja tuo polttoainelogistiikka tänä päivänä, niin tietenkin turvallisuusasiat muut, mutta se käytettävyys ja logistiikka, niin se on ihan ratkaiseva roolissa, niin kyllä se koneita on, maastoon syötetään. Kyllä nimenomaan, ja sitten se, että kun monessakaan paikassa ei saa enää laskea maahan näitä säiliöitä, ja toisekseen sitten, että on monenlaista vilpillistä kulkijaa sitten, jotka saattavat erehtyä lainaamaan siitä, kenenkä säiliö se nyt sitten sattuu olemaankaan, niin
se kulkee aina niin kuin mukana ja on sikäli. Ja sitten tämä on terästä, niin tällä ei ole vanhentumisaikaa. Niin, ei ole niin sitä lakimääräistä vanhentumisaikaa, että kun menee niistä 2,5 vuoden välisistä kokeista läpi, niin tämä niin menee, sanoisin, että tämä ei ole niin isältä pojalle, vaan tämä on isältä pojan pojalle. Nyt se menee vielä, mä menen just sanoa, että se menee vielä yhden polven yli. Se menee yli vielä siitä. Että. Ja sitten te olette tehnyt, Kaukoni on tehnyt ilmeisesti polttoainesäiliöitä aiemminkin, että se ei ole lähdetty ihan tuntemattomalle alueelle. Ei, no tämä on sitten tämmöinen niin järeämpi 1000 litran kaksosvaipotettu terässäiliö, tällä niin oma paino on päälle 400 kiloa. Tämä on 1000 litran vetone. Ja on niin helposti käsiteltävissä sillä maastossa. Ja kuljetus on myöskin, että tuo taaki kääntyy tuolta, niin se voi niin kuin kuormatraktorin pankolla kuljettaa niin kuin hyvinkin. Ja täyttää nämä kaikki laajan vaatimuksen asetukset. Tämä on vaarallisten aineiden kuljetustiellä tällainen kevyt opaskirja, niin joka sivu jos täyttää ja kaavio, niin se on aika tiukasti valvottu laji. Niin, no, tämä on kun osaa, niin pärjää niin kuin aika pitkälle. Joo. Ja tämä on samaten myöskin, niin periaatteessa tällä saa kuljettaa myöskin bensiiniä. Ihan yhtä lailla, että tämä on niin pakkausryhmä, että tuollahan ne kirjasta löytyy sitten nämä asiat. Niin Kuinka sitten Metkossa nyt tämä huippu-uutuus, mikä on ihan ekaa kertaa täällä, niin polttoainesäiliöitä on niin kuin teilläkin ollut aina, mutta tämä luukki ja malli on hyvin uudenlainen, niin mitä urakoitsijat on sanonut? Urakoitsijat on ollut äärimmäisen kiinnostuneita tästä jutusta niin kuin tähän mennessä. Tämähän on tietenkin meille ensimmäinen kerta Metkossa olla. Joo. Et me on käyty niin kuin turistina tällä kävelemässä ja nyt sitten kun syntyi idea tästä säiliöstä tuossa niin kuin vuodenvaihteen jälkipuolella, niin sitten päätettiin niin kuin osallistua ja sitten tietysti se niin kuin teki sitten pientä niin kuin aikaa ja muuta tämmöistä resurssia ynnä muuta painetta siinä mielessä ja niin kuin sanottukin, että kun tämä niin kuin tämän viikon alussa varmistui, että voidaan nämä kilvet näihin laittaa ja nämä näyttelykappaleet niin kuin valmistaa loppuun asti, niin se oli niin kuin aika monen helpotus. Mutta vaikka varmaan lopussa tuli kiire, niin tämä ei näytä yhtään siellä protolle. Tämä on ihan sarjatuotteen näköinen, saumaukset ja hitsaukset. Kyllä. Ja taivutukset, että siinä on niin kuin teräs muodossaan. No tässä sanotaan, että tämä on niin kuin neljäs kehitysversio. Okei, niin että olette tehnyt siellä niin monta. On. Näitä niin kuin tehtiin. Ja niin kuin että sitä ei tulla kehittää enää niin kuin asiakkaiden pikapillavalla, vaan se pitäisi olla nyt niin kuin tikis, mutta toki palautusta sitten kuullaan ja joo, no totta kai vinkkejä otetaan vastaan. Palautetta otetaan tietenkin vastaan ja sitä niin kuin suhtaudutaan kunnioituksella kaikkien mielipiteisiin. Kuka nämä säiliöt, mitä tässä on ollut esillä, nämä ensimmäiset kappaleet, niin onko nämä myynnissä? No, nämä, niin kyllä, kun nämä on kuitenkin erityispintakäsittely näihin tehty, niin nämä niin viiän kyllä Kontiolahteen, mutta tarkoitus on valmistaa näitä jatkuvasti. Eli tosiaan syksyn aikana varmaan niin teiltä rupeaa saamaan näitä siis jo niin sarjatuotannosta. Muutamassa viikossa tarvittaessa. Kuka myynti sitten, se menee Kaukonin kautta suoraan? Me myydään suoraan tässä vaiheessa. Kyllähän me niin kuin, totta kai yhteistyökumppaneita kiinnostuksella heidän kanssaan keskustellaan asiasta, mutta toistaiseksi, että meillä on niin kuin se teollisuuden perinne, että meillä ei ole ollut niin kuin jälleenmyyjiä kuin hyvin harvakselta, ihan aivan yksittäisiä. Joo, siellä on ja teollisuudessa sitten syvällä. Sitten, kuinka te teette edelleen sinne tuotteita, niin miltä siellä on näyttänyt teollisuuden näkymät? Sanottaako näin, että jos apeilataan tätä 35 vuoden historiaa, niin monia liiketoiminta-alueita, mitä niin kuin silloin aikanaan on ollut, niin ei ole enää olemassakaan. Joo. Ja sitten kun teräs on vahvaa, se kestää kauan, niin kierto on hidasta. Ja sitten niin kuin uusilla tuotteilla tavallaan. Joo. Että onhan meillä muitakin tämmöisiä niin kuin teollisuuden tuotteita, muun muassa semmoinen uuden hyväksytty suodatinkontti, millä voidaan niin kuin lietteestä erottaa kuivaa ainetta ja palauttaa osa takaisin sinne prosessiin. Ja sitten se, niin kuin se syntynyt lietejäte kuivempana. Joo. Viedä niin kuin jälleen jatkokäsittelyyn. Eli jatkuvaa kehitystä on ollut tuotteessa. Nyt tosiaan tänne liikkuvaan kalustoon työkoneisiin, niin huippu-uutuus polttoaineen logistiikkaan työmaalle. No kyllä joo, ja sitten lähden meillä niin kuin tämä kekseliäisyys ja tämä tämmöinen, tämä on meillä sukuvika, ei, niin kuin sille mitään voi. Mutta toiseksi sitä voi olla hyvin iloinen ja ylpeä, niin kuin se, että se on niin kuin tuonut meille tämmöisen 35 vuoden
polun niin kuin tähän mennessä. Ja tuolla on nuorempi mestari sitten, joka niin kuin mennään ihan vakavissaan, tätä, niin se seuraavat 35 vuotta sitten. Että tässä vaiheessa meillä nyt ei vielä pojan poikkaa, mutta toivottavasti jonakin päivänä on, että se niin voi sanoa näin, että tämä on niin isältä pojan pojalle, niin toivottavasti tämä firmakin on isältä pojan pojalle vielä. Joo. Ja varmasti on, miksei olisi. Saa nähdä. Pysyy into päällä uutta tuotetta ja totta kai. Tavaraa maailmalla. Joo, ei me niin keksimistä lopeteta suinkaan. Minä uskoisin, että ei tämä nyt meidän viimeinen innovaatio ole. Justi. Tämä oli hieno kuulla, että tällaista tuotantoa kotimaassa edelleen ja tsempataan ja tuodaan uutta ja vientimarkkinat, siellä on maailma auki. Kyllä, tässä niinku on käynyt semmoisia henkilöitä, jotka seurauksena niinku tunnustelu ja Ruotsin suuntaan, ja totta kai se lähinnähän se meille olisi siinä niinku lähteä, ja hyvin samantyyppiset tavat toimii ja samankaltaiset määräykset ja niin edespäin, mutta kyllähän meillä on ollut vientiä Iso-Britannia muun muassa teollisuuden kamppeissa. Ja itse asiassa ihan ensimmäiset kontit, mitä ikinä tehtiin, niin toimitettiin Ruotsiin. Te aloititte vähän niin kuin länsinaapurista. Vanhojen kontaktien pohjalta, mutta me nyt ei ole siellä sille menestytty oikein kunnolla. Että, ja sitten kun me ollaan niin kuin lähempänä Moskovaa kuin Tukholmaa oltu, niin se on niin kuin omansa. Sitten sen nyt voi sen puolelle unohtaa toistaiseksi sitten. Mutta tämä oli hieno tutustua näihin ja tämä on kova uutuus, kannattaa olla kaukonin yhteydessä. Ja me tuossa syksyn talven aikana, kun ajellaan teillä päin, niin me tullaan katsomaan teidän tuotantoa, niin tehdään sieltä raporttia. Tervetuloa käymään. Kiitos Asko. Kiitos itselleni. Kiitoksia. Alirannan Topi ja Finmetko, niin te olette vähän niin kuin samaa puuta, niin kiva nähdä. Sama juttu. Milläs mielellä? Sä oot katsellut 20 virallista metkoa. Sulla on historiaa sieltä koko tapahtuman starttaamisesta. No joo, kyllä. Ja täytyy sanoa, että tietysti kehitystä on tapahtunut aivan näiden laitteiden kanssa valtavasti. Mutta itse metsuhan on edelleenkin niin samantyyppinen, että ammattilaiset paikalla ja kauppaa tehdään. Ja minä en enää. Koneissa on pyörät alla ja niissä on kourat ja nostopuomit. Kyllä. Ja ei tämä maailma nyt niin paljon ole muuttunut, vaikka kehutaan, että koko ajan mennään eteenpäin. No tekniikka vaan on mennyt. Justi. Mitäs kun sulla on tietenkin koneosapalvelun perustaja veljes yhdessä veljes Eikan kanssa aikanaan, niin oot koko tämän koneellistumisen historian nuoreksi mieheksi kattonut läpi, niin mitä tänä päivänä? Tietysti seuraa poikien kautta koneosapalvelua, mutta mihin kuuluu aika silloin, kun ei ollut metkossa? No joo, sehän kuluupi kyllä, että raivaussahan saa kyytiä. Joo, tänä kesänäkin on ollut mukava muutama hehtaarin kunnon raivausurakka. Eli kun on kerran metsuri, niin on aina metsuri? Aina, mä en häpeä sitä ollenkaan. Se on hieno laji. Kyllä. Lukas kalahommat, sä oot siinäkin pärjännyt aina hyvin. Joo, sanotaan, että liian vähän tänä kesänä. Ehkä se raivaus on juuri vähän häirinyt siellä mökkipäässä, mutta sen verran on käyty, että kalassa on pysytty. Että se on hyvä, että sä oot ehtinyt kovin Kivijärvellä melskata, niin nehän kato kasvaa ne kalakku, että sä et ongi niitä pois. No joo, vielä tässä on syksyllä aikaa. Muikun pyynti alkaa tässä reilun kuukauden päästä ja sitten kyllä sitä siihen aikaan tulee kuhaa ja Kivijärvessä on kasvanut ahvene, ne on semmoista puolikilosta kilosta, niin sitä tulee verkossa sitten ihan oikeasti. Ja sinä olet yksi hyvä esimerkki siitä koko metsäalalla, että tälläkin hetkellä tässä on metsäalan ympärillä, niin kuin aina, niin pyörii erilaisia ympäristökeskusteluja, niin eikö metsäalan ammattilaiset ole aina pitänyt luonnosta huolen? Kyllä. Joo, tämä on valitettavia pieniä taikka semmoisia rosoja tuossa, että sanotaan 99% on todella pitää luonnosta huolta ja kantaa huolta. Ja kun siitä luonnosta eletään, niin kyllä. Niin se on ensiarvoisen tärkeää. Se on se tulee itsestä. Kyllä. Mutta ei mitään, niin täällä metkot jatkuu huomenna ja niin Topi lähtee käymään kalalla seuraavaksi. Kyllä, ensi viikolla. Hyvä, kiitos. Kyllä. Ja Finmetkon ensimmäinen päivä on takana ja alkohan torstai sitten vauhdikkaasti, että väkeä on ollut varmaan tuntuu, että ennätysmäärä ja aurinko paistaa ja kauppaa tehdään ja täällä ilta rupeaa mukavasti viilenee ja
Täällä konevalmistajalla on erilaisia tilaisuuksia. Tultiin tähän Sampon osastolle, niin täällä on kansainvälistä vierasta ja suomalaista. Ja kuulemma uutta toimitusjohtajaa Intiasta tulossa ja paljon asiaa. Ja syödään hyvin ja jutellaan tuttujen kanssa ja mennään maata. Ja huomenna sama rundi ja lauantaina ja joka ilta lähetys ulos. Mutta Metko torstai, niin ihan loistava aloitus.